eurooppalainen NHL-joukkue Euro Big Boys on takaisin. Ja nyt mä oikeesti, me ei olla kolmena meidän ensimmäisenä kautena päässyt Stanley Cupin pudotuspeleihin. Mutta mä oikeasti lupaan teille. Mä ajattelin, että tämän videon alkuperäinen title tulee olemaan, että mä lupaan pudotuspelipaikan. Mutta sitten mä rupesin katsoa tätä joukkueen tilannetta. Että GM Tammenpää lupaa jopa Stanley Cupin seuraavalle kaudelle. Siis mä oon niinku ihan tosissani. Ja miksi mä sanon näin? Siis meillä on tosi nuori, hyvä rosteri. Niin kuin näette, meillä on Tim Stutzle hommattiin viime vuonna, meillä on Frondell, meillä on Rämmer, 21-vuotias 86, meillä on Nyman, meillä on tosi paljon nuoruutta. Mutta sitten meillä on myös hyvin kokemusta tässä, meillä on Anderson, Svesnikov, Sadorov, sitten meillä on muita nuoria, Gilson. Mutta syy, miksi mä luulen, että tästä joukkueesta voi jopa kaudessa tehdä Stanley Cup-verosen joukkueen, on käytännössä nämä nuoret talentit, ketä meillä on tässä jengissä. Niin kuin mä sanoin, mietitään nyt ihan pelaajia, jotka ei tällä hetkellä ole mitään niin kuin ihan tykki ehkä elää vielä potentiaalinsa. Gilson, 83 overall, eliittipotentiaali, 19-vuotias. Meillä on eliittipotentiaalin pelaajia ylipäätään aivan käsittämätön määrä. Ja meillä on 60 miljoonaa tällä hetkellä palkkakatossa. Niin me voidaan oikeasti näillä eliittipelaajilla hommaa pari tosi isoa kihoa, jolla me taistellaan jopa siitä kirkkaimmasta. Mä oon oikeasti sitä mieltä. Ja vielä jos vapaisagenteissa olisi jotain kärkihevosia, niin sekin olisi vielä. Stavie tödeisti dei Goutim Tammenpää tekee sen. Onko näin? Tammenpää tekee sen täällä. Kiitos paljon Helu 200 eurosta. Goat GM Tammenpää. Kiva nähdä välillä tommosia Goat GMiä eikä mitään pesosta. Mutta totta kai meidän pitää nyt kiinnittää nämä meidän isot herrat täältä. Eli otetaan tästä näin. Rämmeri, aika hyvä pyyntö Rämmerillä. Kuitenkin 21-vuotiaiden ja 86 eliittipotentiaali. Siis me saataan se tommosella 5 millillä. Et toi on aika hyvä tarjous. Laitetaan se tohon noin. Sitten täällä on Svesnikovia, 86 overall. Svesnikov pyytää 7 milliä. Mietitään tässä Svesnikovin kanssa. Kyllä mä nyt varmaan kiinnitän tämän. Kyllähän se on pakko kiinnittää. Käytännössä kaikki pelaajat, ketä meillä on jolla on vähänkään arvoa, koska meillä on niin paljon tuossa parkkakatossa tilaa. Jani Nyman hommattiin just viime jakson lopussa draftissa 23-vuotias 86 overall. Tarvii tosiaan sen sopparin, sen takia me saatiinkin se tosi halvalla. Nyman pyytää kyllä aika paljon, mutta mietitään niinku Svesnikovin hintaa, ja Nyman on vähän niinku halvempi Svesnikovi samalla skillsetillä. Käytännössä tässä vaiheessa seuraa, niin ehdottomasti sainotaan toi Nyman tosta ja toivotaan, että se hyväksyy. Monta vuotta franchise kestää. Joo, no samalla kun mä solmin näitä, niin puhutaan tästä. Tällä viikolla loppuu Europe Big Boys franchise. Ja mä tiedän, että tää on 4. kausi nyt. Tästä ei tule sitä täys 10 kauden franchise. Tänään mennään 1 kausi ja sitten sunnuntain on päätösjakso, missä mennään 1-2 kautta. Eli tää tulee olemaan 5-6 jakson franchise mode. Lähinnä sen takia, että mulla muutenkin muuttuu nämä hommat jonkun verran tuossa ensi vuonna, niin mä ajattelin, että on kiva aloittaa sit uuden franchisein siinä. Ja. Muutenkaan tämä nyt ei ole ainakaan niin kuin näyttökerrojen pohjalta niin ollut se sytyttävi franchise-porukalle. Niin. Sitten on hyvä siirtyä kanssa eteenpäin. Mutta mä solmin tästä näitä 4 äijii, Armiaa, Nyqvistia, näitä tarvii aina sit pudotuspeleihin, vaikka tulee jotain, vaikka näin pääsisi kokoonpanoonkaan, niin joukkueessa on silti olla hyvä olla pari tommoista kokenut pelaajaa sit loukkaantumisten varalta. Mutta täältä näyttää hyökkääjät. Otetaan toi Söderblom tosta. Ehdottomasti halutaan nämä nuoretkin solmia. Me voidaan itse suoraan solmia noi RFAt. Se on varmaan helpoin tosta. Heineman 26-vuotias. En mä tiedä, tarvitaanko me Heinemania. Vapautetaan vaan Heineman tosta. Sitten meillä on paljon näitä nuoria. Zachary Boss tulee olemaan todella mielenkiintoinen ensi kauteen mentäessä. Tuleeko Zachary Boss? Tullaanko me tarjota tälle jopa paikkaa NHL-joukkueesta? Riippuu vähän siitä, mitä? Ei me nyt pureta pelaajasopimusta, herranjestas. Riippuu vähän meidän NHL-kokoonpanosta ja kuinka hyvä kesä meillä on. Mutta jos meillä on niin hyvä kesä kuin mä ajattelin, niin meillä voi olla kaikki saumat siihen, että
niin kuin mä sanoin, me kilpaillaan Stanley Cupista. Ehkä mä menen nyt GM:nä vähän asioiden edelle, koska me ei olla oltu edes pudotuspeleissä vielä, mutta mä jotenkin näen tässä joukkueessa jotain hienoa. Alright, tohon otetaan pari diiliä. Jes, pitää AHL varten niin solmiin nää ihan näitä vähän pienempiäkin prospekteja. Kato, tarvii joukkue tämmösiä top 9 pieni prospekteihin. Ja sitten ne voi olla neloskentä hyökkäjä jossain vaiheessa, eikö niin? Just näin. Et on missannut mitään, just vasta aloiteltiin. Sitten katsotaan puolustajia. Meillä on Anderson, Sadorov, Pieniemi sainataan ehdottomasti. Se RFA-tarjous olisi vain 1,5 milliä, se ei ole kyllä paha. Pyytää yllättävän paljon muuten vapaassa agentissa, mutta itse asiassa ei sainata Pieniemiä meillä. Heitetään RFA. Musta tuntuu, että Pieniemi pöisi kyllä tosi paljon, vaikka se onkin 23-vuotias top 4 pakki, potentiaali 84 overall. No ei se itse asiassa kyllä pyydä edes paljon, kun mä mietin. Sehän voi nousta jokin 86 ja 87, niin sitten tää olisi aika stiili. Tarjotaan sillekin toi 5 milliä tosta. Sitten Olli Määttä, meidän 6 pakkia me tarvitaan. Anderson, Pieniemi, Sadorov, Chilson ja Jiricekki. Siinä on 5 ja Olli Määttä olisi 6. Niin meillä on käytännössä, me ollaan nyt sainattu se samantyyppinen rosteri, mikä meillä oli viime kaudella, niin nyt takaisin, joka just missäs playoffit. Totta kai meillä on Ovechkin ja Kopitari enää. Pitää muistaa, että Kopitarin kanssa loppukaudesta, niin meidän joukkuehan oli aivan pysäyttelemätön oikeasti. Me oltaisiin päästy playoffeihin silloin loppukauden vireellä, mutta harmi kun me aloitettiin vaan kausi niin huonosti. Sitten mä sain AHL varten kans pelaajia. Seuraavaksi franchiseiksi, niin mä oon ajatellut kanadalaista joukkuetta. Takas Kanada. Kanadassa on 6 optioon, niin mä oon 2 niistä pelannut, niin mä laitan ne 4 muuta äänestykseen. Mennään jollain niistä. Siellä on Calgary ja siellä on Vancouver ja siellä on Edmontonia ja Winnipeg Jetsi. Peak. Ei ehdottomasti ota. No ei tuu vaan sillä. Itse asiassa mä haluan mieluummin antaa noille nuoremmille itse asiassa peliaikaa kuin noille. Pressing, Valesi, eliittipelaajia. Nää tulee olemaan mulle trade-assetteja. Alright, sit katsotaan meidän maalivahti. Meillä on tää Vasilevski tällä pöntössä. Ja jos me nyt mennään pari päivää eteenpäin tässä, niin katsotaan ketkä sainaa ja katsotaan sit paljon meille jää tohon palkkakattoon. Armia hyväksyy, Laine hyväksyy, Määttä hyväksyy, Nyman hyväksyy, Rämmer hyväksyy. Jos tää on eka kerta, kun katsotte Your Big Boys franchisea, niin tää on siis täysin eurooppalainen joukkue. Joukkueessa ei saa pelata muita kuin eurooppalaisia pelaajia. Jos ihmettelette välillä sitten hankintoja. Mutta meillä on 44 miljoonaa palkkakattoa, ja hei, kaikki tärkeät on hyväksynyt. Otetaan tosta vielä Silovsi AHL-veskariksi. Meillä on 44 miljoonaa kesälle, ja käytännössä niin kuin niin, ei meillä nyt mikään tykkijengi ole, mutta meillä on paljon palkkakattoa ja meillä on just niin paljon prospekteja, jolla me voitaisiin hankkia niitä isoja kaloja. Meillä on ykkösveska Vasilevski, meillä on hyvää syvyyttä täynnä jengiä, me tarvittaisiin ykköshyökkääjä ja ykköspakki, eikö niin? Mä oon oikein sitä mieltä, että jos me saataisiin ne sainattua, niin sit me oltaisiin tosi hyvissä. Noniin. Sati Svestnikov, se pyysi aika paljon, 6,5 milliä, mutta silti Svestnikov on vähän kokemusta joukkueeseen ja hyvä maalintekijä joka tapauksessa. Voidaan treidaa se, jos ei muuta. Niin. Hyvä toi on. Noniin, 38 miljoonaa palkkakattoa siis kesälle meidän tässä. Mennään vielä katsoa meidän valmentajat ennen kuin mennään katsoa free agencyä. Se voi nimittäin olla, että niin, meillä on tosiaan Patrick Roy. Roy antaa... Kuka täällä oikein pellee? Roy antaa jengille runtua. On hyvä coachi tonne penkin taakse. Sitten meillä on Jackson, meillä on Picard ja meillä on Nelson maalivahtivalmentaja. Kaikki löytyy. Sainataan nämä meidän AHL-coachitkin tähän näin. Joo. Saa AHLskin. Ei se kyllä haittaa. AHL-pelaajat voi vetää ilman coachiakin. Siellä on ketään kiinnosta mikä AHL. Yes. Mennään tästä free agency ja katsotaan, ketä on markkinoilla. Eikö näin? Minusta tarjoamisen rooli ei ole taitojeni mukainen. En ole kiinnostunut liittymään mukaan tällä nimikkeellä. Aha, okei, sä et halua olla AHL-coach. No okei, ei AHL:ssa tarvitse coachia sitten, ei siinä mitään. No niin, sitten jatkosopimukset. Nyt eletään kiinnostavia aikoja. Ketä on vapaissa pelaajissa? Täällä on Byfieldi. Hetkinen, mutta Byfield on varmaan RFA. Okei, Byfield on RFA. Brady Tkachuk on UFA. Okei. Monahan, Tkachuk. Nyt on isoi ufia. Ja meillä on aika paljon palkkakattoa. Ei oo mitään
ufia, mutta on kuitenkin niin kuin sieltä parhaasta päästä. Tai siis on kuitenkin paljon paremmat free agent classit kuin viime vuosina. Noniin, hei, come on, tää on hyvä. Brady Tkachuk, okei. Brady Tkachuk, haluatko tulla Northern Lightsiin? Haluan pelaa ykkösketjun hyökkääjä ja ykkösylivoimaa. Tää on loistava. Muista sainaa scoutit. Joo, mä sainaan ne scoutit. Osta Eklundin veljekset, legendaarinen Penguins franchisesta. No, legendaarinen joo, mutta niillä ei ikinä päästy playoffeihin. Noniin, come on. Brady Tkachuk, hei, me halutaan sitä joukkueeseen. Mistä haluaisit aloittaa? Mä voisin tarjota Tkachukille aika paljon enemmän rahaakin, koska meillä on niin paljon palkkakattoa. Ei kun niin oot, mä unohdin, että me ollaan eurooppalainen seura. Ei herra jestas nyt. Siis on mäkin botti kyllä. Mä olin ihan innossa, että Brady Tkachuk, let's go. Okei, sorry, unohdin jo idea. Mut hei, Kevin Fiala. Tosi erilainen pelaaja kuin Tkachuk, mutta eurooppalainen. Hyvä pelaa golfia kanssa, jos olette katsomaan Spit and Chicletia. Pennanen vauhisi, joo. No okei, mut Fiala pyytää ihan käsittämättömän määrän rahaa, siis ei herran jestas. Mut meillä on kyllä toisaalta, meillä on paljon palkkakatossa. Mä voin tarjota Fialalle iso diiliä ilman tota lauseketta, silleen, että mä saan vapaasti kaupata se. Ja toivotaan, että hyväksyy 15 milliä Kevin Fialasta. Mut meillä on rahaa tähän. Meillä on oikeasti rahaa tähän. Tää on kyllä ihan käsittämätön meidän se diili, mutta. Meillä on syvät taskut, me nyt tarvitaan niitä pitää nimenomaan käyttää. Voisiko tässä hakea jotenkin Eurooppaan? Onko totaalinen farssi? Tämähän on totaalinen farssi. Mä olin ihan, että Brady Tkachuk, let's go. Oh no. Mut joo, ehkä nyt niinku free agencyissa, niin täällä ei kyllä oo, nyt kun mä katson eurooppalaisia pelaajia, niin täällä ei ole ketään sytyttävää. Sandini joo, mut meillä on meidän pakit jo. Jotain Tsypalovia vois hommaa tonne. Kolmosketju ehkä Podloskin. Niinku tarvitaanko me sit tommosta äijää? Ehkä me voitais joku tommonen kolmoskentän tyyppi sainaa. Mut samaan aikaan meillä on niin paljon niitä junnuja, jotka voi pelaa. Niin mä ehkä mieluummin antaisin junnuille mieluummin jääaikaa, kun sainaisi joku 82 overall Podloski. Tiedätkö? Mutta hei, niin kuin mä sanoin tuossa aiemmin, niin mulla on nyt isoja tradeja suunnitelmissa. Mä en ole viettänyt täsmälleen vielä mitä, mutta siis eurooppalaisia pelaajia. Oisko täällä saatavilla? Tage Thompson oli tarjolla Buffalossa. Oispa Tage eurooppalainen. Stuart Skinner, Esa Lindell, siinä voisi olla puolustava pakki. Mutta mä nimenomaan haen nyt joukkueeseen semmosia ihan tykki Wallman. Vitsi, täällä olisi hyviä ulkkareita nyt. Muualta kuin Euroopasta tähän jengiin. Brodin Middleton. Kaat pelannut lätkää, kun näyttää aika sonnalta. Niin, no semmonen 14 vuotta elämästäni, että itse asiassa 15-16 vuotta nykypäivällä. Saros ja Philip Forsberg olisi saatavilla Nashvillestä. Okei, se olisi aika hyvä, mutta me tarvittaisiin kyllä semmonen aivan iso kiho. Niin kuin mä sanoin, meillä on niin paljon noita eliittiprospekteja. Mä luulen, että me saataisiin jopa noilla eliittiprospekteilla yksi semmonen niin kuin iso franchise-pelaaja. Ehkä. Ja Kucherov, ei hemmetti. Okei, mä rupesin nyt miettimään, että me voitaisiin mennä niin kuin vanhuuden linjalla ja mennä hakemaan jotain Kucherovia tai hemmetti Forsbergia. Mennään katsomaan tuota Kucherovia. Vaikka Kucherov on pudonnut aika paljon, niin samaan aikaan Kucherov tekee tosi paljon tehoja näissä franchiseissa, vaikka se on pudonnut overallissa. Sillä on noin kaikki X-Factorit, se tekee piste per peli. Laitetaan tänne näin. Number one bullshit. Muistaakseni 2021 Stanley Cup-finaaleissa. Nikita Kucherovin number one bullshit. Heitetään Kutsi tähän. Nyt tarvitaan Kutsille soppari. Mitä me kehitellään? Kutsi, hei. Tulepako nuori Kovatsuk veke sieltä? Sinun pelisi on pelattu ja pääset pesulle. Okei, mä luulen, että me voitais varmaan aika pienellä hinnalla. Muistetaan, että tätä franchise on nyt vaan 2 tai 3 kautta jäljellä, niin me halutaan voittaa nyt. Tommonen Kucherovi, niin vois. Mä luulen, että toi vois lähteä aika halvalla tuolta. Mä heitän tähän ihan vertaukseksi vaikka kakkosrundin varauksen ensi vuodelta. Missä menee vaihtoarvo? Kattokaa, se ei oo ees kaukana.
mä voisin ihan hyvin antaa Kutserovin johonkin. Annetaan 2 ja sit joku vähän huonompi prospekti. Kuka sä oot? Nemekki, top 6 hyökkäjä, 20-vuotias, Adam Nemek. Jes, otetaan siitä niin. Ja vaihto, siis Kutserov aivan ilmaiseksi jengiä. Okei, no toihan oli tosi easy. Mutta me tarvitaan jotain isoa, eikö niin? Me tarvitaan jotain isoa. Frondel, Stutzle, joo, meillä on näitä äijiä, mutta mä oon oikeasti valmis vaihtaa Zachary Bossin, mä oon valmis vaihtaa Gilsonia, mä oon valmis vaihtaa Vikingstadia, mä oon valmis vaihtaa näitä äijiä johonkin niin kuin mä sanoin, johonkin iso. Katsotaan se Florida, se Barkov mua aina kiinnostaa. Kiinnostaisiko Barkovia? Etsi kauppoja ei löytynyt. Okei, mennään manuaalisesti katto. Toi Barkov on pelaaja, joka mua kiinnostaisi, ja se on yksi harvoista tommosista kärki-eurooppalaisista pelaajista, joka on saatavilla ilman lausekkeita. Alright? Kakku tämmönen iso seteli. Räät saatana suussa, kun late laittaa 75 €, missä mulla on Eki, paperia. mikä on sun lempi Emma ja Matilda biisi? Mitä? Anteeksi. Mitä? Lempi Emma ja Matilda biisi. Oh my god. Varmaan 75 €. Mitä? Viimeiset hitaat. Mut se on semmonen herkkä biisi. Sitten tulee varmaan olla mun hääbiisi joskus, en tiedä. Noniin. Hei, Barkov. Florida vois lopua Barkovi. Aivan uskomaton. Huhhuh. Siis periaatteessahan... Huhhuh. Okei, nyt takas tähän moneen nyt. Mutta joo, Emma ja Matilda on ihania, kaikki biisit menee. Oli mun Spotify 1 tällä vuonna. Periaatteessa mä voisin Frondelinkin vaihtaa. Siis oikeesti. Frondelilla on niin käsittämättömän iso vaihtoarvo, että mä voisin sitäkin harkita. Ja ne on aika samantyyppisiä pelaajia ton Barkovin kanssa. Mut katsotaan nyt, jos mä heitän tänne, mä heitän vaan. Mä heitän tänne Vikingstadi, mä heitän Bossin. Ongelma on, että Florida ei halua ketään näistä äijistä. Mä heitän Pressingin, mä oikeesti heitän nämä mun eliittipelaajat tänne, ja mä heitän vaikka ton mun ensi vuoden 1. Näin. Niin mitä täällä sanotaan Floridassa? Vaihto hylätty. Okei, mä luulen, että Barkov voi olla vaikea, koska ne ei halua meidän pelaajia. Alright. Se voi olla vaikea. Isännän valinta, just näin. Noniin. Rahantuloa ei voi estää! Jermu, iso kiitos euro 67. Come on, Jermu. Leo Carson. 90 overall, 23-vuotias. Mutta se ei ole semmonen franchise. David Pasternak. Lähtisikö? Ei halua lähteä. Perhana. Pasta olisi ollut kova. Daalini. Tosiaan, etsitään ykköspakkia tai ykköshyökkääjää nyt Europe Big Boysiin. Saamaan meidät sinne pudotuspeleihin. Ja meillä olisi assetteja. Meillä olisi assetteja jopa siinä Stanley Cupiin, jos me vedetään niistä oikeista naruista. Esa Lindell voisi kyllä olla pakistoon. Ne haluaa vielä luopua tosta Esasta. Semmoinen pikku kehitys tonne pakistoon. Käydään hakemaan tommonen täsmähaku. Me saatiin jo se Kutcherov, mutta toi Lindelli. Siis joku pieni. Mä vaihtaisin pieniemmin Esa Lindelliin ihan niin kuin any day. Se olisi 1-1, niin se olisi meille kehitys. Tai Sadorov. Sadorov on itse asiassa parempi vielä. Sadorov Lindelli. Älä käytä heti kaikkia rahoja. Joo, mä lupaan olla käyttämättä. Ei tule iso kiitos 2 eurosta, 49 sentistä. Sadorov, Lindeli ja vaihtoarvo rupeaa olemaan aika samoissa. Ne saa samanlaisen pelaajan takaisin. Tuosta Sadorovista. Tai niin mä mietin, että pitäisikö vaihtaa Sadorov tai Pieniemi. Pieniemi on niin potentiaalinen, että mä haluan kyllä pitää sen. Mutta jos mä annan sit Esasta tohon kylkeen, niin vaikka 4. 4 Sadorov, Lindell ei mene läpi. Annetaan 3. Hylätty. Okei. Mä luulen, että tää ei oo kyllä 3 ja Rantasen Mikko. Siis jengiä heittää näitä Rantasia näitä, mutta mä en tiedä, tähän on kommenteissakin puhuttu, että mä en tiedä, näettekö te kaikki, että se on niinku no move clause. Siihen ei voi treidata. Mä rakastaisin, tää olisi tosi helppo peli, jos kaikkien pelaajia pystyisi treidata. Herran jestas. Mulla kun rupee näitä hyökkäjiä ole aika paljon ton Kutserovin myötä, niin mä voisin periaatteessa jonkun Pate Laineenkin laittaa tonne. Mikä rooli Pate Laineella on?
Patelainen, se rooli on kakkoskentä hyökkää, mutta kyllä se pakki on ehkä tärkeämpi. Ne haluu jostain syystä Määtän. Okei. Määttää ja Lindell. Tää voisi olla itse asiassa melkein parempi. Sitten saatte yhden prospektin päälle. Mulla on noit huonompia prospekteja tosiaan niin paljon, jos ne haluu jonkun niistä. Ketäs täällä on? Joku Backlund. Ei me tarvita Backlundia. 3,5 milliä cap hitti 1 vuosi. Ihan liikaa. Saatte Backlundia Määtä Lindellistä. Noniin, hei, tosi helppo. Siis tosi wortti meille. Mutta edelleen, me haetaan sitä isoa ja hienoa. Vai mitä? Moritz Seider voisi olla hyvä. Haluisiko? Detroit haluaisi luopua Seiderista. Seider on tosi mielenkiintoinen, jos me haluttaisiin se pakki. Ja 67. no, kiitos 2 eurosta ja 67 sentistä. Okei. Ykköspakki, mietitään, Vikingstadi. Vikingstadi Seideri. Ne haluaisi luopua Vikings tai tosta Seiderista. Oisko siinä? Moritz Seider, vähän saksalaista tohon noin. Vikingstad ja Pressing, ne haluaisi molemmat. Eli 2 nuorta eliittipotentiaalin pakkia, jotka ei vielä ole NHL-valmiita. Suoraan 91 overall Moritz Seideri. Siinä olisi meidän top 2 pakki. Annetaanko tohon noin? Ei mene läpi, mutta mä luulen, että me saatais oikeasti tällä niinku, tässä dealissä on nyt potentiaalia sitten. Pressing, Vikingstadi, sitten heitään pikki päälle. Niin me ruvetaan. Mä en ykköstä kyllä halua antaa, mutta tosta 3 ensi kaudelta. Mitäs sanotaan? Hylätty. Me ei olla kaukana kyllä. Te saatte tosiaan, mä oon viime drafteista kerännyt niin paljon näitä top 6 ja top 9 prospekteja. Tästä näin. Oisko Ilyn? Top 6 prospekti, 69 overall. Siihen niin, Seideri. Ei edelleenkään mene läpi. Me ruvetaan kyllä vaihtoarvos oleen nyt tosi lähellä. Pitäisikö mun antaa toi tämän vuoden ykkönen? Mulla on kuitenkin niinku... Meillä on kuitenkin aika hyvä joukkue ensi kaudeksi. Kokeillaan, annetaan ensi vuoden ykkönen. Sekä ei mene läpi. Okei, mielenkiintoista. Mä heitän vielä tähän kylkeen No mä heitän ton 1 ja 3. Vikingstad, Pressing, Lyn, 1 ja 3. Paljon Seiderista, mut olis wortti. Ei mene läpi. Kyllä se, jos haluu ton luokan pelaaja kuin Moritz Seider, niin paljon pitää antaa. Testaa jotain muuta pelaajaa, painaa sanoa chatti. Joo, eiköhän se pidä tästä tehdä. Mä heitän vielä 3 tilalle ton Zhurinkovicin. Ja jos tää ei mene läpi, niin sit vaihdetaan. Joo. Alright. Anna niitä veskareita. Totta, meillä on elittiveskareita. Katsotaan tosta noin. Niin meillä on Foster ja Govi. Ja näähän ei ole eurooppalaisia kanssa, niin eihän nää pääse ikinä edes pelaamaan. Nyt. Okei. Sinun pitäisi olla valmis antamaan meille jotakin erinomaista. En näe sitä. Joo, ne tykkään tosta Vikingstadista, mutta muuten ei ole diili varmaan. No, mä kyllä annan nyt teille niin paljon tästä Seiderista, että mä siirryn nyt johonkin muualle. Sitten on Wallman, Nurse, Ekholm, Subi. Edmontonissa ei katsota noita. Katsotaan mutta kenttäpelaa ylipäätään. Mehän tarvitaan nyt hyökkääjiäkin. Wallman olisi ihan täydellinen, mutta perhana, kun se on kanukki. Siis Jake Wallman olisi ihan superjees. Ei nyt ehkä niinku semmonen ihan ykköskori äijä, mutta kuitenkin aika lähellä sitä. Kaprizov, se ei ole saatavilla. Marko Rossi. Ei ole semmonen iso kiho, mitä me haetaan. Näitä 87 ja 89 ei kasvaa puussa. Demidovilla olisi aika pieni vaihtoarvo itse asiassa. Ne ei halua kyllä luopua siitä. Joo. Me tiedetään kyllä Pittsburgh Penguins franchisesta, että Demidov voi olla se ykköskoriukko. Devils näyttää hiljaiselta. Kevin McKenna Islandersissa dominoi. Sitten on Perrault, Colton. Ongelma Barkovis oli se, että ne ei halunnut ketään meidän prospekteja. Eli se tekee siitä tradeista vähän niin kuin mahottoman. Jengi puhuu Slavkovskista. Me voitaisiin kehitellä kyllä Montrealin kautta joku trade. Siellä oli parikin kiinnostavaa pelaajaa, jos tässä nyt ei muuta löydy. Lundelille ei riitä. Lundell menee tuohon samaan kategoriaan noihin muiden meidän 87 kanssa. Tuolta otettiin se Kutserovi jo. William Nylander olisi ihan uskomaton, mutta ei riitä. Quinn Hughes, no move clause, lol. Voisinpa mä kertoa, mitä tapahtuu IRL:ssä tälle pelille. Quinn Hughesille ja Vancouverille. Okei, Winnipeg vielä. Joo, ei vaan oo. Se on ehkä niin kuin... Parhaalta näytti Montreal, sit Florida ja sit toi Seideri.
Katsotaan nyt tätä näin. Me saatais siis Demidov ja Slavkovski molemmat. Mentäisikö hakea tämmöstä kimppadiiliä täältä näin? Mut kato, ne ei halua ketään meidän pelaajia. Miten tää on mahdollista? Mut Slavkovski ja Demidov. Ei oo muuten iso vaihtoarvo. Tämähän on se sama paketti, mitä mä tarjosin mikä sen nimi oli? Tää on sama paketti, mitä mä tarjosin tosta Siderista. Hemmetti, menisikö läpi? ei mene, mä mietinkin, että ei se varmaan mene. Okei, nää ei halua meidän pelaajia. Se on nyt ongelma se on ongelma Montrealissa. On täällä kyllä jotain pelaajia, kenestä ne haluu luopua. Okei, hei mietitään nyt. Joo, kyllä mä vedän vaikka väkisin se Sider Traden läpi. Okei, me saadaan, mä tiedän, mä vedän sen läpi. Gilson, eliittipakki, 83 overall, 19-vuotias, se kyllä kehittyy tosi nopeasti. Mut jos me saatais itse asiassa toi Svestnikovillekin on tosi hyvin vaihtoarvoa. Ne haluu itse asiassa Svestnikovi. Kyllä jos mä otan Demidov ja Slavkovskin, niin mä voin antaa pari hyökkääjää takaisin. Ja ne haluu näitä hyökkääjiä. Rämmer. Siis oikeesti, onks Rämmer se arvone? Meidän ekan vuoden ykkösrundin pikki ei oo tehnyt yli 55 pistettä. Mä annan Rämmeri tähän kylkeen. Jos mä saan Demidov ja Slavkovskin takaisin, niin se on ehdottomasti vörttiä. Sitten mä heitän varausvuorosta, mä heitän 3 tohon noin. Heitetään vaan. Mahdatko ole vilkaissut vaihdettavien pelaajiemme ylijäämään? Montreal ei todellakaan halua antaa pyytämään. Okei. Se on tosi helppoa saada pelaajia silloin, kun joukko ei halua luopua niistä, mutta kun ne ei halua, niin tää menee vaikeammaksi. Mä annan teille eliittiveskarin kylkeen. Foster, ne ei halua sitä Fosteria. Joo, sit menee vaihtoarvo menee pilalle, mutta meillä on muita prospekteja, mitä me voitaisiin antaa tää Björkki. 81 overall, mutta mä en halus kyllä antaa molempia pikkobörkkiä sekä Joutuuko Eki tekee paluun huttiin, koska IA-julkaisu 80... No mä näin hävisin juuri, kiitos 5 eurosta. Mä näin se 89 puli. Katsotaan. Muistatteko hei, nyt mä heitän yhden sneak peekin videolle ihan. Muistatteko Vilin? Mä en nyt halua liikaa hypättä, editori. Meillä on ollut puhetta, että Vili saattaisi tulla backiin ensi vuodeksi, mutta katsotaan mikä tilanne. Heitetään Nyquisti tohon noin. Ei tää kyllä mene läpi. Tää ei oo on niin vaikeeta nyt nää diilit. On ihan käsittämättömän vaikeeta. Mä luulen, että se oli lähimpänä nyt se. Joo, se oli lähimpänä se Detroit trade. Sori, tässä nyt menee vielä. Mä kokeilen tätä Sideria, jos tää ei mene läpi, niin sitten me simuloidaan kauden alkuun ja katsotaan meidän joukkueet, niin mennään sitten siitä. Mut Moritz Sider. Noniin, me runtataan tää trade nyt läpi väkisin. Vaikka meidän pitää antaa paljon, sit meidän pitää antaa paljon, koska meidän jengi on nyt tämmöisessä samassa tilanteessa, jos mä en saa näitä prospekteja vaihdettua johonkin niinku semmoseen tykkiin. Niin nyt lähdetään tuo Vikingstad pressing, toi on hyvä. Sitten mä voisin antaa teille oikeesti, jos te haluatte jonkun hyökkääjä. Te haluatte Björkin. Mä annan teille Björkin tohon noin. Saatte Björkin tosta Siderista. Joo, kyllä siihen niin. Ja sit mä annan teille 3. Näin. Ei vieläkään mene läpi. Siis se on uskomatonta, kuinka paljon ne haluaa Siderista. Saatte ensi vuoden 1 tohon noin. Nyt mä en kyllä tiedä, mitä mun pitää tehdä. On vaikeeta. 1. Sitten... Onks mulla mitään isoa täällä, mistä mä voisin luopua? Fosteri. Tää ei. Miten tää treidien tekeminen on näin vaikeeta chattia? Auttakaa mua. Lue toi teksti. Hylkäämme, vaikka se onkin lähes riittävä. Se meinaa, että laitat siihen vaan jonkun 5. rundin pikin, niin menee aina läpi. No ei oo kyllä menos läpi. Mulla menee... Okei, tosta noin. Otetaan tohon... Anna se bossi. Säkäribossi. No, en mä nyt kaikkia tästä Siderista pysty antaa. Joku järki. Ai Montreal-diilissä. Okei, no mennään kattoo se Montreal-diili. Sen jälkeen simuloidaan ensi kautta. Sieltä saatais toi Demidov ja Slavkovski. Se olisi kyllä hyökkäykseen jotain. Se olisi jotain hyötyä. Mitäköhän mä sanoin tästä näin? Eihän mä muista. Rämmer tohon noin. Björkki. Mulla ei viimeksi ollut näitä molempia kyllä. Sitten mä annan Svestnikovin. Joo. Mä otan ton Björkin pois. Sitten mä otan tosta
Ai Patelaine. Mä voin antaa sen yhden pakin. Mä annan... Ne ei halua kumpaakaan noista. Haluuks ne sen maalivahi? Ei ne halua sitäkään. Laita treidin vaikeustasoa pienemmäksi. App. Hei. Treidin vaikeustasohan mä haluan tämän franchisein mahdollisimman vaikeaksi. Alright. Yksittäin Montrealista Demidov ja Slavkovski. Niin, no joo, se voi olla ehkä parempi. Mitäs mä teen vaan näin? Rammers, Vesnikov, Björkki, 3 ja 4. En mä tiedä. Ei mene läpi. Okei. No otetaan yksi kerrallaan. Mennään Demidoville eka. Eli jos me katsotaan vaikka Demidov, Svesnikovi. Svesnikovia 3. En usko, että pystyt. Joo. Sitten otetaan laitetaan 4 tohon. Okei, tähän pitää laittaa jotain muuta. Svesnikov, 3, 4 ja sit mä annan tähän mä voisin antaa ton Bjökin kyllä. Mut se on sit vähän, tuntuu vähän liialta. Ne haluu Gustav Nyqvistin. No kyllä te nyt Nyqvistin saatte. Mä annan vaan pelaajia, ketä ne haluu ja sit mä katon mitä tapahtuu. Gilson. Mä oon kyllä ihan sormisuussa näitten treideen suhteen. Ne ei todellakaan halua luopua tästä. Sitten Rämmer, iso kiho. Miten jos mä annan Rämmerin tähän? Vieläkään hylätty. Rämmer, Demidov ja mä antaisin paljon kylkeä. Okei. Saatte Björki. Björki ja Rämmeri. Nyt on kyllä iso diili. En mä voi muuta antaa tohon noin. No se on hyväksytty. Okei. Noniin, saatiin jotain tehtyä. Saatiin Demidov joukkueeseen. Sitten mennään Slavkovskiin seuraavaksi. Demidov, Slavkovski. Me otetaan tuolta noin tutkapari Montrealista. Parantaa meidän hyökkäystä. Mä heitän tähän Säkäri Bossin. Eikö niin? Sitten mä heitän tähän Vikingstadi. Nyt ne yhtäkkiä haluu Vikingstadi. Okei. Itse asiassa Vikingstad Slavkovski vaihtoarvo on melkein suoraan 1-1. Noniin. Nyt tää treidi muuttuu vähän helpommaksi. Ne saa Vikingstadi Shystronovin hylätty. Okei. Sitten saatte vielä tuon yhden eliittiveskarin. Mä tiedän, että ette haluu. Ei kun nyt ne haluu sen. Miten Montreal haluut muuttua ton treidin jälkeen? Ei tosiaan halua luopua. Nyt me ollaan lähellä. Meidän on pakko olla lähellä. Sitten täältä. Nyt se 3, mitä mä en oo antanut. Ei mene läpi. Ja sitten täältä 4. Ja niin oikein. Paljon annettiin, mut kyllä ne tuli sieltä. Slavkovski ja Demidovi. Ja mä en edes muista, mitä mä sain takaisin. Nyt me simuloidaan kauden alkuun, katsotaan meidän jengi. Ja me edelleenkin tarvitaan siis toi yksi kärkipakki. Et jos muut GM:t kuuntelee, niin semmoista me tarvitaan. Ai niin, hei, Kevin Fiala. Mä unohdin, että meillä on sekin. Noniin. Hei, meillä on ihan sairas jengi tuossa kauden alussa. Meidän hyökkäys on ihan käsittämätön. Me tarvitaan nyt vaan puolustukseen sitten. Puolustukseen miehiä. Nyt me käytettiin meidän niin kuin drafteja viime vuosilta hyväkseen ja hommattiin niillä niin kuin meritoituneita NHL-tason pelaajia, jotka toivottavasti sitten auttaa meitä Stanley Cupin metsästyksessä. Noin se pitää tehdäkin. Treideen kautta. Ei niillä loputtomilla prospekteilla tee mitään, jos kuka tietää mihin asti ne kehittyy. Ei tässä ole aikaa liian montaa kautta venailla. Nyt me halutaan playoffeja, me halutaan menestyä. Ja niin kuin tuossa streamin titles näkyy. Uskokaa tai älkää. Tää joukkue voittaa Stanley Cupin. Kamo! Seuraavaan kauteen. Kellä paras vaihtoarvo? Kyllä Frondelilla on paras vaihtoarvo joukkueessa ihan ylivoimaisesti. Frondelin vaihtoarvo näyttää siltä, että se on 90 tämän kauden jälkeen. Jos Florida olisi halunnut Frondelin, niin se ei olisi ollut edes katastrofi mennä niin kuin Floridalle ehdottaa, että mites Frondel, Barkov ja mä annan joku prospektin kylkeen. Se olisi voinut olla mahdollinen. Noniin, katsotaan hei. Me saatiin se vitsi Fialakin Noniin, mut hei. Siis oikeesti tää jengi. Mitä? Ja Patelaine. Eiks Patelaine osaa pelaa keskellä? Ennenhän se osas. Okei. 1. ja 2. kenttä +5. Noniin, eli Slavkovski ja Demidov sopii vielä Patrick Royn systeemiin. Aika hyvä. Frondelinen haluaa laittaa 2. keskellä. Mä haluan kyllä Frondelin laittaa 1. Meiltä puuttuu nyt sentterit, ja sitten meillä on 1 laituri liikaa. Mä tykkään kyllä, että meillä on 3. Nyman ja Svesnikovin tasosta äijää. Joo, niitten rooli on 2. kenttä, mutta jos me halutaan voittaa, niin sit
Tää on ihan oikein. Laine saa Nymanin kanssa ja Söderblomin kanssa itse asiassa +2. Toi olisi aika hyvä kenttä. Laine keskelle. No Laine voitti Pens Franchises meillä keskellä kannun, mutta se ei pysty pelaamaan enää siinä jostain syystä tässä rosterissa. Sitten meidän pakit. Niin me hommattiin Lindelkin. Okei, no meidän pakistokin, niin Gilson on noussut 85, hyvä. Meidän pakisto on tasapaksu, tosi tasapaksu. Meillä on, no Jiricek on top 6 pakki, mutta Pieniemi on top 4. Eli meillä pelaa pelaajat vähän väärillä rooleillakin. Sekin saattaa olla ongelma. Älä mieti liikaa kemioita. Niin, ei saa miettiä ehdottomasti. Mutta meillä on mielenkiintoinen tiimi. Ja meillä on Vasilevski maalissa. Siis oikeesti, siis kun mä lähdin tohon kesään, mä lähdin miettimään tätä jaksoa, niin kun mulla oli tämmönen käsitys, että ei ees montaa muuvia, niin me voidaan kilpailla kannusta. Meiltä nyt puuttuu se ihan kirkkain talentti hyökkäyksestä, mutta kun meillä on niin monta tämmöistä siitä seuraavaa eliittipelaajaa. Meillä on Frondel, Slavkovski, Demidov, no Kutserov on ollut sitä joskus, Stutzle, Fiala. Okei, me vaihdetaan Svesnikovi, sitten me mietitään tuohon 4, ketäs meillä on täällä. Joel Armia, täydellinen Stanley Cup-joukkueen laituri. Me tarvitaan 4 sentteri kanssa, eli meille ei oo senttereitä. Me tarvitaan 3 sentteri. Eikö Söderblom osaa pelaa muuten 4? Itse asiassa se saa huonot. No Söderblomkin on laituri. Okei, me tarvitaan 2 sentteriä joukkueeseen ja sitten me tarvitaan semmonen 1-1-pakki. Ja jos me saatas noi muuvit tehtyä, niin me oltais erittäin lähellä menestystä. Tää joukkue on jo playoff valmis, mutta tohon vielä oikeasti pari kivaa, niin hyvissä ollaan. Frondel joukkueen kapteeni, just näin, on ottanut paikkansa tosta noin. Kysyn Laineelta, voiko pelaa sentteri. Jaha, pitääkö mennä Patelle juttele? Stutzle, en mä tiedä, haluanko mä Stutzelelle aan. Frondel on hyvä kapteeni. Toi on ollut pitkään meidän pitäisikö antaa Esa Lindelille? Esa Lindel kokemuksella. Meillä on paljon suomalaisia joukkueja, se ottaa toiseen A. Stutzle, Frondel, Lundell. Joo, mä oon ihan tyytyväinen tohon. No niin, katso AHL-sentterit. No siellä ei nyt pitäisi, mulla olisi ollut noita prospekteja. Mulla oli se Björkki ja oli se Säkäri Bossi. No niin, eikö mulla on vieläkin Säkäri Bossi, eihän mä antanut sitä. Ja mulla on Aatos Koivu. Hei, annetaanko junnuille chanssi? Bossi ja Koivu NHL. Ei välttämättä olisi huono, hei. Ei olisi huono. Mä jopa vähän tykkään ideasta. Antaa junnuille paikkaa kehittyä tommosessa kilpailevassa organisaatiossa. Katsotaan miltä joukkue näyttäisi. Ainakin toiselle niistä annetaan sauma tohon noin. Mutta tässä voisi olla hyvä miksi tämmöistä nuoruutta ja siitä kokemusta. Säkäri, Boss, Nyman, Svesnikov saa +5. Ja Lainekin saisi +5. Miten nämä mun kentät? Eihän mulla tämmöisiä pluskemioita ollut hemmetti ikinä. Mut hei, missä on Aatos Koivu? Justhan mä nostin sen tänne. Ei näy missään. Nykvisti, no Svesnikov pitää saada pois. Säkäri bossaa +5 kemian. Sairasta. Miten tää joukkue-chatti onkin näin hyvä? Koivu on jostain syystä noussut tuolta NHL:stä. Laitetaan se tohon noin. Noniin, sit katsotaan. Katsotaan mikä tilalle. Ei Koivulla riitä. Ne on kyllä sama overall. Mutta bossissa on hyvä se, että se on eliittipotentiaali. Että se voi kauden lopussa olla vaikka 83, jos se pelaa tossa niin kuin hyvin. Eli Aatos Koivu, kiinnostaa vaan toi kemia. Kyllähän Koivulla periaatteessa riittäisi tuohon 4 keskelle. Okei, mutta me lähdetään siirtää Svesnikoviin ja sitten me katsotaan ykköspakkia. Oisko se saatavilla? Alright. Katsotaan kauden alussa noi vaihdettavat pelaajat, mutta meidän joukkue näyttää nyt niin kuin muutama palanen kun saatais, niin oltais aika hyvissä. Thompsonin kokonaisuus on putonnut 83. Eli vaikka mä annoinkin aika paljon loppujen lopuksi noista Slavkovskista ja Demidovista, niin mitä chatti on mieltä? Oliks ne hyviä tradeja? Joo vai ei? Mua kiinnostaa, mitä chatti sanoo. Vai oliko Farssi ja GM Pesonen ja... Kysytään. Tekikö GM Tammenpää
hyviä tradeja. Näin. Tekikö GM Tammenpää hyviä tradeja? Joo vai ei? Noniin. Siis 3 ykkösketjulla plus 5 kemiat. Mä tiedän, että mä oon kyllä koko ajan sanonut, että ne kemiat ei ole niin paljon väliä, mutta se näyttää niinku paperilla kyllä aika uskomattomalta toi joukkue. Ja hei, 75% chatista sanoi, että GM Tammenpää teki hyviä tradeja. No niin. Turha taas oottelee niiden prospektejen kanssa. Laittaa lihoiksi ja sit miestä sisään. Siellä on muuten San Josel Celebrini on oikeasti vaihdettavissa pelaajissa. Herra jestas, siis tää olisi ihan sairasta. Oikeasti, jos nyt unohdettaisiin toi Eurooppa-only-sääntö, niin meillä olisi niinku... Mikälainen joukkue meillä olisi? Mutta ei välitä siitä, nyt halutaan Eurooppaan se Stanley Cup. Vai mitä? 80% teistä sanoo, että oli hyviä tradeja. Hei, positiivista. Todella positiivista. Mutta nyt, mitä me etsitään? Svesnikov on meidän se. Svesnikovista me halutaan luopua, eikö niin? Kuka haluaa Andrei Svesnikovin? Svesnikov, noi. Tää on nyt se ykkösjuttu. Svesnikovilla on kuitenkin aika paljon vaihtoarvoa. Siis mä mietin vaan, että jos mä laitan jonkun... Mä voisin laittaa vaikka Gilsonin ja Svesnikovin ja saada jotain niinku käsittämättömän isoa siinä kyljessä takaisin. Eikö näin? Mennään kattoo. Täällä on... Olisiko se Saideri sitten? Se nyt oli se, joka mulla jäi mieleen täältä. Siellä oli Celebrinin joukkueessa Eklund halvalla. Onko Eklundin backi? Svesnikov, ja jos mä saisin ton Saiderin, mä olisin valmiina antaa ton Gilsonin kanssa. Eikö niin? Gilson on 20-vuotias, 85 overall, 19-vuotias itse asiassa puolustava pakki, mutta Saider auttaisi meitä voittaa just nyt, eikö näin? Ja sitten me ei tehdä meidän tämän vuoden ykkösellä yhtään mitään, eikö niin? Niin me voidaan antaa se tohon noin. Niin Svesnikov Gilson 1, ei se varmaan mene läpi. Ja sitten, joo mä katon, jatkat se Eklundi ihan kohta. Sitten mä annan tohon noin. Mennään nyt. Mikä tähän riittäisi? Gilson, Svestnikovi. Meillä oli paljon noita hyökkääjiä, mutta meillä oli just sopiva. Ne oli sopivia rooleja. Kumpulainen, top 9 hyökkääjä suuri, 79 overall. Mä heitän prospekteja tänne ja katsotaan mitä tapahtuu. Sitten, no Söderblumi. No oliks Nyqvistikin oli ylimielinen? Ylimääräinen. Ei mene sekään läpi. Alright, haluuks ne veskariprospekteja? No saatte kaupan päälle ton veskariprospekti. Sekään ei mene läpi. Okei, se voi olla, että meille ei riitä tähän Saideriin. Me voitais kyllä vaan katsoa, miten meidän jengi pärjää ton alkukauden. Ei riitä Saideriin. Niin te voitte olla kyllä oikeas. Voitte olla, että nyt mä oon vähän niinku mopolla moottoritiellä niin sanotusti tässä hommassa. Mä kokeilen vielä, jos mä annan toisen ykkösen. Tää joukkue voittaa nyt. Siis joo, me annetaan niinku ihan helvetisti, mutta jos me saatais Saideri, ja ei edelleenkään. Siis ei edelleenkään. Joo, ei me saada Saideri. Ei me saada Saideria, se nyt on. Tossa aikaisemmin, kun mä katsoin, niin jos siellä oli jotain semmoista pakkia, mikä teidän mielestä näytti hyvältä, niin sanokaa ihmeessä. Mun nyt ei ole silmään osunut. Tää William Eklund, niin haluaa oikeasti luopua tästä. Mutta onko se vaan tässä franchisessa ihan sontaa? Roori on 3. kerta hyökkääjä. Ei, tää on ihan jätet, 25-vuotias. Ei haluta Eklundia. 7 millin cap hitti vielä, ei todellakaan. Rob Faber Minnesotasta. Kiitos paljon Empe 2 eurosta, mutta muista, että eurooppalaisia pelaajia. Okei, meillä menee ihan liian kauan, jos me tässä nyt katsotaan. Meillä on kuitenkin trade deadline ja kaikki aikaa, ja mua kiinnostaa kyllä, että miten tää joukkue oikeasti menestyy. Me tarvitaan kyllä tuohon Svestnikoviin, etsitään kauppoja Svestnikovista, koska se ei Svestnikov voi pelaa 4, me pilataan se vaihtoarvo ihan täysin. Sieltä lähtisi Malakoviin, no se olisi joku prospekti. No tässä on toi Eklundi. Tuossa on toi Eklundi, jos me halutaan. Montor Diangelo. Kukas toi Malakovi on? Eliittipotentiaali ja 3.
Eliittiprospekti ja kolmos. Niin, no 18-vuotias eliittiprospekti me saatais Svestnikovissa. Sitten me voitais siirtää tää myöhemmin. Ja nyt me ei tarvitsisi miettiä Svestnikovia tossa kokoonpanossa. Tää olisi itse asiassa aika hyvä trade. Joo. Tehdään toi. Noin. Noniin. Ja sitten skauttaillaan tässä kauden mittaan välillä noita vaihdettavia pelaajia ja se pakki, se ykköspakki. Jos tulee semmosia Quinn Hughes-maisia tilanteita, että jossain joukkueessa on ongelmia, eikö niin? Niin sit me isketään siihen saman tien. Mitenköhän me saadaan nyt tarvitaan vielä, laitaanko Nykvisti tohon? -1, Söderblumi, Nykvisti. Mä yritän saada, jos miinusta ei saisi niin paljon. Pitääkö Armi olla penkillä? Joo. Joel Armia penkillä. Armia on hyvä tommonen scratch-pelaaja pudotuspelejä. Muistetaan, että me tarvitaan myös varapelaajia playoffeihin. Mutta tällä mennään, hei. Tän näköinen jengi. Mitä ootte mieltä? Hyvältä kyllä näyttää paperilla. Vähän ehkä niinku pelottavan liiankin hyvältä. Mutta let's see what happens. Kuinka monta peliä tää joukkue voittaa runkosarjassa? Siis playoffit lyödään jo tässä vaiheessa lukkoon. Kyllähän tää on playoff-joukkue. Kysymys kuuluu, riittääkö sitä pidemmälle. Mä luulen, että me tarvitaan se ykköspakki saatas tohon, niin sit me oltais Stanley Cupin veroinen joukkue. Ilman ykköspakkia, niin en tiedä. Nyt selviää sitten. Noniin, kamo. Patrick Roy haluu keskustella. Mä haluun Roy tällä kaudella. Mä jätän nyt Roylle tän. Tämä GM ei puutu asioihin. Nyt mennään Patrick Royn ehdoilla. Mä oon rakentanut joukkoja ja Roy hoitaa. Me halutaan tätä tänään niin paljon. Me otetaan tää tänään aktiivisella pelaamisella. Voitte tai kuolema. Sitten. Harjoituskausi kertoo jo jotakin. Meillä on kuitenkin ykköset askiset. Kuinka tasaisesti tää joukkoja voittaa pelejä. Kattokaa nyt 4-0-1. Siis 6-0 ja 1 harjoituskaudella. Noni! Okei. Ruvetaan hypettää, hei. Big boys need to be big boys. Big boys kirjaimellisesti need to be big boys. Ja kausi alkaa siis 2 murskavoitolla. Joo, 3. pelistä häviö, mutta oli aika kivat noin 2 ekaa. Noniin. Kamo. 4, 2 ja 0. Pari ekaa kuukautta kiinnostaa mua. Simuloidaan vaikka 25 peliä ja katsotaan missä me ollaan silloin ja ollaan silloin fiksumpia. Ja voidaan vähän katsella uudestaan sitten pakkimarkkinoita. 8-4-0, hyvä startti. Kyllä mä oon sitä mieltä NHL:ssä, että jos sä voitat 66% sun peleistä, silleen keskimäärin 2-3 pelistä, niin silloin on hyvä joukko. Hei, mitä Matt Duchene? What? Mä vaan skippasin sen. No se ei ollut eurooppalainen anyway, mutta Matt Duchene oli suojaamattomissa pelaajissa. Toisaalta vuosi 2029, että Matt Duchene taitaa olla aika vanha jo tässä vaiheessa. Alright. Peliä kautta nyt pelattuu. Otetaan vielä pari peliä tosta eteenpäin. Nyt. Kautta pelattu 24 peliä. Meillä on 15 ja 9. Eli ihan ok startti. Nikita Kucherov on pistepörssin kärjessä. Siis kannatti. Mä tiesin, että toi Kucherov tulee tekemään paljon tehoja. Siis kakkoskentässä 27 pistettä. Fiala Slavkovski, hyökkäys toimii. Siis kattokaa kuinka leveä, laaja, hyvä hyökkäys. Meillä on Pate Lainekin 15 pistettä. Uskomatonta, mutta me tarvitaan puolustajia. Joo, meillä ei ole pakkeja, jotka tekee pisteitä. Ei Rasmus Andersson ole vaan tarpeeksi. Eikö niin? Ja hei, me tarvitaan kakkosveska. Miten Vasilevski on 13 ja 2 ja Söderblumi on 2 ja 7? Okei, eli silloin kun Vasi on pöntössä, niin me ei niinku käytännössä hävitä. Muista kykyjä etsiä, totta. Hyvä pointti. Mä unohdin ihan täysin. Meillä ei ole kyllä... Niin, onhan meillä meidän ykkönen vielä. Mut joo, okei. Pari treidi nyt. Me tarvitaan kakkosveska ja sitten edelleen se pakki. Mut startti ihan hyvä. Älä käytä kakkosveskaa, pilaa kaiken. Chicherin. Tää oli, onks tää, vitsi sekin on kanukki. Miten kaikki on oikeesti? Missä eurooppalaiset huippupakit? Roman Josi oli kans yksi pakki, mikä mulla oli mielessä. Rupeaa olla sen verran vanha jo, mutta niinku 9 kaudeksi, niin se ei välttämättä olisi, se välttämättä voisi olla vähän niinku halvempi jopa saadakin sieltä. Niin Liljegren ei ole sen tason pakki, mitä mä
mitä mä haluan tähän joukkueeseen. Rangers, sitten Devils, ne haluaa luopua Dougie Hamiltonista. Mielenkiintoinen. Minnesota. Rahantuloa ei voi estää! Vähän rahaa niin saa Megistä. En mä semmoista joo. Mä joon vaan Red Bulli. Red Bull antaa siiveet. Kiitos paljon 2 eurosta 50 sentistä. Noniin. Näyttää siltä, että täällä ei oo. Jos me haluttaisiin se 3. sentteri, niin toi Kotkaniemi itse asiassa voisi olla aika hyvä. Mutta meidän hyökkäys oli kyllä toiminut, niin ehkä mä en sitä hyökkäystä nyt. Mä en koske siihen. Mutta toisaalta kyllä Jesperi Kotkaniemi. Siis hemmetti, jos me rakennetaan se Stanley Cup voittava joukkoja, niin mä luulen, että toi Kotkaniemi voisi olla aika kiva. Sillä on aika iso diili, mutta meillä on palkkakatto on 16 milliä. Meillä olisi varaa ottaa toi Kotkaniemi. Varmaan niin kuin, me saatais se vielä suht halvalla. Toi Lini, top 6 hyökkääjä prospekti. Noin, katsotaan mitä tapahtuu. Noniin, no se meni läpi. Mä taisin antaa vähän liikaakin itse asiassa. Top 6 prospekti, potentiaaliprospekti taisi olla vähän liikaa Kotkaniemestä. Mutta toi auttaa meidän joukkuetta. Moro konsta. Noniin. Sitten mä yritän miettiä, heittäkää chatti eurooppalaisia potentiaalisia ykköspakkeja chattiin, niin katsotaan saataisiko me ketään niistä. Miro me ei se ei välttis olla saatavilla. Joo, silloin no move clause. Muuten Miro olisi kyllä tosi hyvä. Meillä ei riittänyt siihen Sideriin, se olisi kyllä ollut sairas. Josi kadonnut, Josi varmaan loukkaantunut. Dax Mintukov, okei. Tuli jengi himaavalla laita ovenkin. No joo, Mintukov olisi 86. Et se ei nyt silleen isosti auttaisi meidän pakkiparia. Siis mä rupesin miettimään, että siis eiks vaan oo eurooppalaisia huippupakkeja. Meillä saattaa olla ongelma, että mä etin pelaajaa, ketä ei ole olemassa Siderin lisäksi. Eikö näin? Näinhän tästä taitaa olla. Levushunov Chicagosta. Mikä on Levushunovin overall? No niin, no se on 87 suuri. No tässä vois olla. Levushunov, se olisi just hyökkäävä pakki. Me tarvittaisiin nimenomaan hyökkäävää pakkia. Ja pienellä diilillä vielä. Katsotaan. Eli heitetään se toho. Sitten, mitä puolta se pelasi? Levushunov pelaa oikeat puolta. Okei. Niin Andersonilla on no move clause, eli se olisi pakko olla Gilson tosta noin. Chicago alittaisi palkkakaton vähimmäissumman. Chicago... Dallinilla on no move clause. Yes, ja sitten mä heitän tohon prospekteja. Pieniemi pois. No Pieniemikin, mutta sitten mä tarvisin 2 pakkia niinku tilalle käytännössä siihen. Sitten ei riittäisi 1. Ne ei halua Malakovia. On kyllä siis meidän vaihtoehdot on tällä hetkellä vaan Sider, jota mä voin saada, ja Levushunov. Mutta mä luulen, että me voitais saada tää Levushunov kyllä läpi. Meidän pitäisi vaan tuon palkankaan sitten. Palkankaan pitää vähän pelleillä, mutta ei se mitään. Meillä on vielä meidän ykköset. Ettekö te haluu näitä ykkösiä, hä? Gilsoni ja jostain syystä ensi vuoden ykkösellä on isompi vaihtoarvo. Otetaan se toho. Sitten mä heitän Jonas Brodin. Se ei ole tarpeeksi hyökkäävä siihen, mihin me tarvitaan. Eikö niin? Me tarvitaan nimenomaan semmonen hyökkäävä pelaaja. Sitten Kumpulainen. Näin, täältä ruvetaan kehittelemään. Mut miten... Okei, mä yritän nyt miettiä vaan, miten tää menee niinku Chicagon puolelta sitten. Miten Chicago voi olla... Nyt ne omistaa liikaa pelaajia, okei. On kyllä. Tää voi olla vaikea nyt Chicagon kanssa, kun Chicagolla on noita palkkakattoprobleemia. Otetaan vaan joku, mistä ne haluu luopua. Pieni verran vaihtoarvo. Noniin, ne haluu luopua vaikka tosta. Sikleka. Niin, mutta tää ei oo kokoonpanopelaaja. Yllättävän vaikeeta on nyt kyllä hommaa eurooppalainen ykköspakki. Mutta tästä kun saatais Levushunov tai Sider maaliin, niin se olisi käytännössä siinä, eikö niin? Saataisko me jopa joku NHL-taso äijä? Meillä ei ole käytännössä varapakkiikään pudotuspelejä varten. Rupesin vaan miettimään. Otetaan Vanakkeri, ei, Magnipeini. Joo, ei me kyllä... Vitsi toi, siis
liigan palkkakaton vähimmäissumman Chicago alittaisi. Miten toi voi olla? Jos te pidätätte palkkalevys. Noniin, no nyt se menisi läpi, en mä tiedä. Okei, jes. Mä heitän vaikka mä heitän 3 ja ei tää kyllä mene. Ei tää kyllä mene läpi. 5 ja kohta ei riitä alkuunkaan. Kyllä meidän nyt, mä luovutan kohta tämän pakin suhteen. Meidän rupeaa olemaan niin vaikeet maalivahit. Mä annan ton eliittiveskari vielä tohon. Joo, ei vaan niinku, ei pysty. Dahlin ei ollut vaihdettavissa pelaajissa. Mä kokeilen nyt viimeistä kertaa tässä jaksossa Moritz Seideria. Jos me saatais se lyömään, jos me saatais se Seideri nyt jotenkin niinku ihmeen kaupalla. Detroit on vielä pelannut huonosti. 5-18 ja 2, hei. Come on Detroit, please. Te tarviitte tätä. Mut Seiderista mä voin antaa vielä extra 1. Levyystönovista en, mut Seiderista voin. Saatte tämän vuoden 1. Näin. Mun molemmat 1 nyt Kumpulainen 3. Joo. Ei mene läpi. Katsotaan joku pakki vielä. Me saatais kyllä Pieniemen tilalle joku. Pieniemillä on... No pressingi. Mä haiten ton pressinginkin. Pressingi Ilson 2-1 Kumpulainen. Tää on paras trade mitä mulla on. Paras trade mitä mulla on. Joo, ei. Ei. Tätä paremmaksi tää GM ei pysty laittaa. Näin. Joo, ei voi mitään. Näillä mennään mitä on annettu. Ehkä trade deadlineilla tai jossain tilanteet muuttuu ja Seider tai jo Levyshenov niin voi potentiaalisemmin tulla, mutta tällä hetkellä on semmoinen tilanne, että me ei vaan saada. Mutta se yksi pieni juttu, minkä mä haluan tehdä, on se kakkosmolari. Hei, me tarvitaan kakkosveskari, koska Söderblom ei ollut voittava veskari. Miten silloin oli oikeasti 2 voittoa noihin peleihin, mitä se oli pelannut? Bobby. Missä Bobby pelasi? Yritä Korsinskia ja Levyshenovia. Ai molempia. No katsotaan myöhemmin. Pitää mennä... Mä yritän pitää tän nyt sillä, että tää ei live ei kestä 4 tuntia. Että pitää mennä vähän eteenpäinkin välillä. No siellä oli itse asiassa. Ersson. Tämähän olisi hyvä kehitys tästä Söderblomista. Sieltä Ersson. Sehän oli Ruotsin Four Nationsissakin. Torjui 1 voito. Saatte ton Söderblomia ja saatte jonkun ihan paskapikin tohon, niin sit meillä pitäisi olla hyvä uusi 2. Saatte vaikka 6. No se meni helposti. Helposti läpi ja nyt meillä on uusi 2. veskari. Sergachev Utahista. Mut auttaisiko Sergachev teidän mielestä ja mun pakistoa? Ei välttämättä oikeasti auttaisi. Kotkaniemi menee 4 keskelle. Armia. Kuka muuten meni? Niin Nyqvist putos. Ei taas Nyqvisti tohon. Nyqvist noussut 82 itse asiassa. Joo, annetaan Nyqvistille rooliin. Ja Korsinski on kanukki. No niin, no sekin vielä. Jes. Jilson tohon Pieniemi. Niin, kato, kun Sergachev menisi ihan samaan kategoriaan näiden meidän pakkeen kanssa. Ei se Sergachevi niinku... parantaisiko se teidän mielestä mun pakistoa? Ei ehkä riittävästi. Hei, mutta meidän pitää muuttaa meidän ylivoima. Meidän YV on liiga huonointa. Kaikki muut statsit näyttää ihan hyvältä. Näkyy tossa meidän facecamin yläpuolella. Noniin, NHL:stä noi extra äijät. Nyt Aatos Koivun aika NHL:ssä on ohi. Jes, se pitää laittaa AHL, että se kehittyy sitten. Eki Carson. Carson taitaa olla vähän vanha jo tässä vaiheessa franchisea. Alright, mutta meillä on se 2. veskari. Mä mietin, että oliko tässä mitään muuta. Noniin, nyt se YV-kunto. Sitten jatketaan simuloimista. Niin, mikäs täällä YV:llä nyt mättää? Stutzle, Demidov, Slavkovski, Patelainen ja Fiala viivassa. Okei, miksei tuu tehoa? Nyt en ymmärrä. Mä laitan vaikka ton Andersonin tonne. Viiva pelaa. Jos Noin, tehdään noin. Ja sitten mä laitan 2. YV:lle Kutcherovin tonne. Säkäri boss YV. Mä kyllä tykkään tosta. Nuori bossi maali eessä kehittyy siinä Jiricek viivassa. Siis nää kyllä näyttää hyviltä nää YVt. En mä niinku tiedä, että miksi tää ei kehittyisi. Tai miksi YVt ei toimisi. No, ei mitään.
eteenpäin. Ehkä toi on kuitenkin aika vähän menty kautta vielä, että nämä tilanteet voi muuttua aika paljon. Noniin, trade deadlinea kohta. Mä nyt koen kyllä niinku ite, että mä oon feilannut GM-nä, jos mä en nyt tota pakistoa paranna. Kun tää muu joukkue näyttää näin hyvältä. Eikö niin? Kun mä tiedän, että mä sain sen Siderin. Mä tarjosin jo Todd McLanson kenkään. Mä voisin Siderista tarjoa koko talon, kaikki halot päälle, kaikki tulitikut, kaikki niin kuin alushousut siis. Voisin ottaa kaiken. Ja sit Chicagon palkkakaton alle, jos mä yritän ottaa sitä Levusinovia. Siis ihan uskomatonta sekoilua Chicagolta. Katsotaan sitä Levusinovia vielä myöhemmin. Onks Rasmus Anderson tässä pelissä hyvä? Semmonen keskiverto. Mutta keskitytään positiivisiin. Me johetaan Tyynenmeren divisioonaa tällä hetkellä. Pelataan siis Tyynenmeressä, koska vuokrahalli on Vegasissa. 26 voittoa ja no nyt tuli pari häviöä putkeen. 15 ja 18 häviöä yhteensä. Eli meillä on hyvin mennyt tää kausi. Ollaan matkalla pudotuspeleihin, mutta nyt on tullut häviöitä yllättävän paljon. Tää joukkue kuitenkin tarvii sen jonkun stepin vielä. Ja kun mä tiedän mikä se on, mutta onks nyt GM tammen päällä? Onks mulla niinku mahdollisuutta saada se? Trade deadline lähestyy. Kyllä me mennään ihan trade deadlinelle asti. Katsotaan missä meidän joukkoja on. Jos me ei saada sitä yhtä kärkipakkia, niin sit me tehdään kaikki mahdolliset movit, että me saadaan ihan pientäkään parannusta siihen. Eikö niin? Sitten me otetaan ne +1 ja +2 overallitkin sinne. Eli nämä Sergatsevit ja mitä muita siellä on. Se Mitchikovi. Ei kun Mintukovi just tää. Mut hei, 38-18-4. Nyt on jengi pelannut hyvin. Columbus, Minnesota, Boston ja sitten otetaan paussi tähän näin. Kattokaa nyt, meillä on siis 40 voittoa ennen trade deadline, jos me voitetaan Boston. Ja voitettiin. 40, 19 ja 4. Kuinka moni chatista uskoo Stanley Cupia? Kucherov on 85-vuotiaana joukkueen ykköspistemies. Mä sanoin, että oli niin lottovoitto saada toi Kucherov, vaikka se laskee overallissa. Siis jotkut pelaajat on vaan niin kuin koodattu tähän peliin niin, että ne tekee pisteitä. Ihan sama minkä ikäisiä ne on. Stutzle 60, Slavkovski on hyökkäys, on niin kuin leveä. Meillä ei edelleen ole semmoista ykkös-franchise-pelaajaa hyökkäyksessä, mutta meillä on niin leveä hyvä nippu. Onhan ton siis hyökkäys riittää, ei kysymystäkään nyt siitä. 85-vuotias, saanko mä niin? Over. Ai. Tää on niin pielessä kuin olla ja voi. Mitä helvettiä? Joo, mulla tulee välillä vähän juttui. Pieniemi Anderson, pakisto on kyllä plussalla, mutta ei ole niitä kiekollisia pakkeja. Ja sit meillä on tää meidän Vesna-voittaja täällä, Andrei Vasilevski, siis aivan uskomaton kassari. Katsotaan joukkuetilastoja. Eurooppa Big Boys johtaa Tyynenmeren divisioonaa. Vancouver on ihan perseessä kiinni ja me ollaan toisena koko NHL:ssä. Tähän on pakko olla se kausi. No me halutaan tätä tänään niin paljon, me otetaan tätä tänään aktiivisella Me otetaan tätä striimistä. Tää striimi tulee olemaan pitkä. Me ollaan menty tunti, mutta jos me mennään päätyyn asti, niin tää tulee olemaan pitkä live. Meidän YV on vielä liigan huonoa. Nyt et pilaa kaikkia trade deadlinella. Mä en lähde trade deadlineilta eteenpäin ilman, että meidän pakistoa on parannettu. Se ei ole tapahtumassa. Mä en tällä joukkueella mene eteenpäin. Jengi puhuu siitä Sergatsevista, katsotaan Utahissa. Se ei ollut vaihdettavissa pelaajissa. Meidän pitää varmaan mennä muuten suoraan katsomaan. Ei auta. Sandi Pellikka on se on pieni overall. Mutta nyt me ollaan toisena NHL:ssä, 20 peliä jäljellä. Tää tarvii sen pienen puskun maaliviivan yli, eikö niin? Se pieni pusku. Mistä me saadaan se pieni pusku? Utah Mammut. No Sergatsev olisi 88. Sergatsev olisi 88. Kyllähän se oli. Sergatsev tehnyt 39 pistettä ja viime kaudella Sergatsev tekee hyvin pisteitä. Noniin. Ja se ei halua tulla tänne.
rämpytä Xää, mutta silloin lauseke, jolla se on blokannut meidän joukkue. Sitten Mintyköv. No Mintyköv voisi olla. Paljon Mintyköv on tehnyt tehoja? 33 pistettä. Viime kaudella 50. Kiekollinen pakki. Siinä voisi olla. Siinä voisi olla. Älä huononna joukkue. En mä huononna nyt. Mutta tää, niin kuin sanoin, mä en mene eteenpäin, kun toi pakisto on parempi. Mennään katsomaan Levyshanovin tilannetta. Levyshanov. Mitäs, onko Chicago vieläkin ton palkkakaton alle, jos mä heitän tänne ton Gilsoni? No tää on liiga hyväksymä, mutta jos mä heitän tähän vielä... Vitsi ton Levyshanovin arvo on kyllä iso. Hedman, meille riittäisi tällä hetkellä just tommonen boomeri, eikö niin? Tommonen 1 boomeri lisää. Jos mä annan Gilsonin ja 2 ykköstä Levyshanovista, mitä silloin tapahtuu? Vaihto on hylätty. Me ei tarvita meidän draft-pikkejä enää tässä vaiheessa. 6 päälle. Oisko Victor Hedman? Oisko sillä overallia vielä? Joo, mä en pysty antaa ton veskarin lisäksi. Mä annan vielä, mun viimeinen tarjous Levyshanovista. 2 ykköstä eliittiveskari ja toi Gilsoni. Niin, tämmönen on tilanne. Joo, mä näen sen Siegenthaalerin, mut ei, Siegenthaler nyt ei ole ykkösnimi, mikä mulla on mielessä tällä hetkellä. Victor Hedmanista porukka puhuu. Katsotaan mikä on Hedmanin tilanne täällä Tampa Bayssa. Oisko se valmis tulla? Victor Hedman. Siellä on no move clause ja se on 81 overall 7 pakki. Se on pudonnut. Se on pudonnut Tampassa. Siegenthaler. Silloin no trade clause, siihen ei voi vaihtaa. Me ollaan äijät siis kusessa. Mä yritän saada sitä pakkia, mutta täytyy olla, saattaa olla tilanne, että ei vaan pysty. Jengi haluaa Sandin Pellikkaa, mutta Sandin Pellikka on 80 overall. Se ei auta meidän joukkuetta. Kyllä nyt taitaa olla, nyt taitaa chatti olla tilanne, että käytännössä ihan sama mitä mä teen, niin mä en saa tätä joukkuetta nyt paremmaksi. Se on vaan nyt niin kuin tilanne. Voidaan mennä siihen trade deadlineen. Ehkä siihen, jos siinä tulee jotain viimeisiä moveja, mitä me voidaan tehdä, niin ehkä, mutta... Ärsyttävää, kun mä tiedän, että tää jengi tarvii sen 1 pakin. Tässä vaiheessa tätä franchisea tulee nyt tää Eurooppa-limitti vastaan. Me saatais saman tien, jos meillä olisi Eurooppa-limittiä, niin joku pakki tuolta. Peterkka Pulok. Ja saatavilla ei ole pakkeja. Täällä olisi esimerkiksi Peterkkaa. Siis mietitään nyt sitä, että pudotuspeleissä tulee niitä loukkeja. Me voitais varan vuoksi ottaa playoffeja varten niin kuin, tiiäks, eiks niin, kun tulee niitä loukkeja, niin olisi varmaan hyvä ottaa pari jotain äijää niin kuin varan vuoksi. Sieltä... Mitä? Okei, nyt laittoi Nashville mielenkiintoisen diilin. Siis Kiinnostava, mutta tarviiko? Ne haluu Kuleminin top 9 hyökkääjä prospekti 70 overalla ja mun eliittiveskarin Philip Forsbergista. Mut Philip Forsberg pelaisi 4-kenttää. Onko siinä mitään järkeä sitten tämmönen äijä pelaisi 4, kun sillä vaan menee moti siellä, pilaa jengin kemiat? Ei välttämättä. Treidaas nyt toi prossiengi pois. Niin siis, jep, mulla on assettia. Hei, mites muuten, mä en kokeillut Levyshanovin kanssa muuten sitä. Toi on muuten hyvä pointti. Mä en kokeillut sitä prossingia siinä. Nyt. Chicago. Annatte mulle Levyshanovin, niin tää joukkoja voittaa Stanley Cupin. Te saatte Gilsonin ja te saatte... Eiku, annoinko mä sen jo jossain treidessä? Pressingi. Joo, saatte Pressingi ja Gilsoni. Chicago omistaa yli 45 kenttäpelaajaa. Ei se haittaa. Sitten saatte ne 2 ykköstä. Mä annan Chicagolle nyt kaiken. Mut kun mä tiedän, että tää kaikki voi olla sen Stanley Cupin arvosta. Siis kun se on se, että jos mä tiedän, että tradeilla voi saada Stanley Cupin, niin sit mä oon valmis antaa näin paljon. Eihän tässä tradeissa ole muuten mitään järkeä, mutta
Tää nyt on se tilanne, missä me ollaan. Sitten vaan, niinhän se tarvii olla, kun... No mielellään joku jätkä, jota mä voisin kyllä käyttää pudotuspeleissä, jos tulee semmonen tilanne. Nyt mennään kyllä liian korkeisiin vaihtoarvoihin jo. Otetaan tästä vaan joku. Vaikka siinä 77 overall. Katsotaan mitä tapahtuu. Levyshunov, Kevan, Gilsoniin. 2 mun eliittipelaajaan. Gilson on noussut jo 87. En mä voi. Tää on ihan käsittämätön treidi. No ei mitään. Levyshunov olisi hyökkäävä pakki, Gilson on puolustava. Mä tarviin sen hyökkäävän pakin. Hylätty. Ei voi siis ei pysty. Ne ei haluu. Nyt se on sama kuin Levyshunov. Joo, mutta se on puolustava pakki. Ei onnistu. Hei nyt loppuu tässä. Hei nyt, missä modit on? Jengi spämmii täällä ja modet on. Ei me tarvii lisää modeja. Chattiin saakeli. Pitää itse ruveta mode-hommiin perkele. No niin, ja Jorbakaan ei hauku ketään. Okei, mutta me tarvitaan playoff-runiin tosiaan lankia. Me tarvitaan jotain semmosia äijiä, jotka vois olla varalla. Erik Carson. Oisko siinä? Eki Carsoni. Scratchi-pelaaja. Scratchi-pelaajasta tulee loukkaantumisia. Tai jos vaikka YV ei toimi, niin sit homma voi pelaa. Eki Carson vaan johonkin, tiedäksä, 6. kierroksen varauksen. Se oli teidän Safkain kerkes sama aika mode. Joo, ei ressi. Pittsburgh alittaisi liigan palkkakaton vähimmäissumma. Ei vitsi, mä vihaan tota. Otas kaikki kenttäpelaajat. Mut joo, älkää spämmikö siellä chatissa, ei se ole hauskaa kellekään. Kellä olis Kotkaniemellä olisi ihan sikana palkkaa heittää takaisin. Mut me tarvitaan Kotkaniemen siellä 4 keskellä. Okei, no mitä jos... Okei, 1 vuosi jäljellä Carsonin palkkaa, te pidätätte vähän. Nyt annetaan penssi. Sillä on 7 millin palkkahitti 1 vuosi jäljellä, niin te voitte nyt vähän pidättää tätä. Noniin, nyt se menisi läpi. 2,7. 3. kierroksen varaukseen. Tää ei kyllä mene läpi vielä. Heitetään pari muuta tohon noin. Eki Carson, baby. Tarjouksesi arvo on liian pieni, okei. Ei haittaa, otetaan 6. Ja hyväksyt, noniin, ei mitään. Vähän assetteja saatiin toi Eki Carson, hyvä. Sitten meillä on kyllä niitä nuoria hyökkäjiä farmissa, jos tulee loukkeja playoffeihin. Mä uskon, että me ei tarvita. Ja sitten meillä on 3. kentässä kuitenkin Pate-Lainetta ja näin, että kuitenkin fakta on, että jos joku kärkihyökkää ja loukkaantuu, niin eihän kaikkeen ole mahdollista niin kuin varautua, eikö niin? No tossa ehkä joku Kalle Jankruukki. Tämmönen haku voisi olla vielä. Et me ei nyt saada sitä ykköspakkia, mutta me voidaan saada tämmösiä täsmähakuja. Tää on sääli, että mä en oo saanut tätä pressingiä käytettyä mihinkään. Meillä on chanssi voittaa Stanley Cup, mutta mä en pysty käyttämään ton tason assettia. Se on surullista, mutta ei voi mitään. 7 ja 6. Joo, laittakaa jos haluatte modeksi, niin laittakaa Discordissa mulle hakemuksia privas. Mä kyllä tarvin lisää modeja, niin mä hyväkselen sitten teitä, jos tulee järkevä viesti. Ei tää kyllä paljon voi olla toi Kumpulainen. En mä oo valmis lopu Kumpulaisesta. Ne kyllä haluu sen Kumpulaisen. No ehkä mä oon kuitenkin. Mietitään sitä Stanley Cupia. Kumpulainen 7 ja 6 Jänkruukista. Vaihto hyväksytty. Fanit menee juhlimaan kaduille. Ehkä mä annoin 7 ja 6 liikaa, mutta ei mitään. Jes. Noni. Näillä mennään. Pakkia en saanut, mutta Eki Carson ja Jankrook vähän niinku vara-äijiksi pudotuspelejä varten. Me ollaan tällä hetkellä toisena NHL:ssä ja meidän YV on liiga huonointa. Eli nyt se juttu, mitä me tehdään loppukaudeksi, on toi YV. Vaikka se näytti paperilla hyvältä, niin toi ei vaan nyt jostain syystä toimi. Kutserovi, coach olisi peluttaa Kutserovi 4, ei missään nimessä. Kutserov on ollut meidän paras pistemies. Onko coachi ihan sekaisin? Kyllä kentät pysyy nyt samanlaisena, mitä ne on ollutkin. Mä itse asiassa tykkään tästä kentästä silleen, että olisi one-timerit. Nyman ja Laine on molemmat hyvä shetti. Joo, laittakaa DM mulle Discordissa hakemusta, jos haluatte modeksi. Tuohon noin. Söderblom, Jankruukki. Jankruukki, coach haluaisi laittaa suoraan rosteriin. No ei se itse asiassa olisi huono.
Kyllä Jankrukki on varmaan parempi kuin mulla on Nyqvist tai itse asiassa varmaan Nyqvist ja Jankrukki olisi paras. Ne puhuu vielä samaa kieltä ruotsia tossa noin Kotkaniemi. Kato skandikenttä tohon noin. Vaikka ne saa -1, mutta ei se välttämättä haittaa. Ja coachia luulee, että Eki Carssonin jäälle. Okei, nyt on mielenkiintoinen. Carson on tehnyt 42 pistettä, vaikka se on 80 overall. Tätä mä meinaan. Jotkut pelaajat on koodattu vaan niin, että tekee aina pisteitä. Tää on sama kuin ton Kutserovin kanssa. Pitäisikö mun pitää Kutserovi... Coachi haluaa laittaa Gilsonin Ei mitään vittu. Coachi, hei. Okei. Mut... Onks mä varmis juhlaa Jiritsäkin? Siis... Joo, mä laitan Jiritsäkin vilttiin. Nyt on semmonen keissi. Siis toi tekee niin paljon tehoja toi Carson, että se voisi jopa auttaa oikeastaan puolustusta. Suomi ei ole skandimaa. Täh? Suomi ei ole skandimaa. Mitä helvettiä? Onha. Onks mä nyt ihan pelle? Suomi on Skandinaaviassa. Mut joo, mitäs nää YV? Patelaine tonne. Suomi on Pohjoismaa, Skandinavia, ei jumalauta. Missä vitussa sä olit, kun tää peli alkoi? Anteeksi. Tätä ei voi leikkaa pois. Noniin, no ei mitään. Nyt mä tiedän tämänkin. Joo, hei, Erik Karlsson YV:llä. Jos Erik Karlsson parantaisi mun YV:tä, sit tää YV ei vaan toimi. Mä heitän vaikka Demidovin tohon 2 YV:seen ja mä heitän ton Kutserovin 1. Toi oli kyllä aika noloa oikeesti. Mä en nyt edes trolla. Mä ihan 100% luulen, että Suomi kuuluu Skandinaviaan. No mut joo, ei mitään. Pikkuvikoja. Mulla oli mun koulukeskiarvo oli joku 6,7, että näette minkä takia. Heitetään Demidov tohon. 2 YV:lle. Tai Frondelika ei pelaa 1 YV:tä itse asiassa. Ei, mä en tykkää tosta. Miksi Frondel ei oo 1 YV:llä? Hei, come on. Frondeli 1 YV:lle. Just näin. Frondeli tohon noin. Säkäri Bosse on eurooppalainen. Se on unkarilainen. Mitä banaani rupee täällä? Hei. Come on. Ei. Niin, ei, joo, nyt menee ihan lapasesta homma. Mä tein virheen. Säkäri Bossa, hei, Unkarista. Älkää disrespektatko, kun mun unkarilaista legendaa täällä näin. Mutta joo, se voi pelaa YV:llä. Ja sit mä saan Stutzlen, Demidovin. Ja sit Slavkovski puuttu tästä näin. Slavkovski. Nymanin laitetaan vetäjän paikalle. Ja ehkä toi Säkäri Boss on kuitenkin niin kuin, on liian nuori. On liian nuori tohon noin. Liian nuori tohon rooli ykköspariin. Niin mä heitän tähän näin. Mä heitän Rasmus Anderssonin. Se on ennen pyörittävistä ykkösyyvet huonolla menestyksellä. Mä heitän Fialan tohon keskelle. Näin. Stutzle pelaa syvää. Demidov on laukojan paikalla. Tai anteeksi, Nyman on laukojan paikalla ja Demidov jakaa sille tältä toiselta puolelta. Se olisi aika hyvä. Näin. Noniin. Ja nyt on YV:tkin muutettu. Voi vitsi, kun mä vajannut. Nää ei ole valikot on välillä kyllä rasittavia. Otetaan Stutzle Turkista nyt. Nyt on sekava meininki chatin. Oi. Niin on kyllä huolta tai juontajallakin. Niin joo, Nyman oli 1 YV:lläkin. Eikö mitä? Ei kun tähän nyt se Erik Karlsson. Jes. Joo, ei se YV ainakaan huonommaksi voi mennä. Me saatiin ehkä tommonen pirkka levyysjonovi tosta Carlssonista. Et Carlsson 3. pari ja YV:lle voi olla aika hyvä. Nyt mennään loppukausi. Katsotaan, miten nämä muutokset vaikutti jengiin. Meihän pitäisi hävitä käytännössä joka peli, jos me ei haluta pudotuspeleihin. Et silloin on positiivinen tilanne. Mutta kuitenkin me halutaan se Stanley Cup. Et pitää toivoa, että nuo muutokset teki tästä joukkueesta nyt paremman eikä huonomman trade deadlineilla. Mutta mä en tehnyt isoja muutoksia joukkueeseen kuitenkaan. Et ei ne pitäisi niin paljon vaikuttaa. Mutta heti muujen jälkeen meillä on 2 voittoa ja 4 häviöä. Eli ei ole hyvä. Ei ole hyvä. Joo, nyt
trade deadlinein jälkeen niin meillä on enemmän häviöitä jopa kuin voittoja. Mutta nyt pitää katsoa, että toivottavasti on vaan tämmöistä alkuhakemista uudella joukkueella, vähän kemioiden hakemista ja nyt parannetaan loppukaudesta. Meillä on se chanssi, että me otetaan se Erik Karlsson kanssa pois siitä kokoonpanosta. Että Karlsson olisi vaan ihan varaäijä. Karlsson voisi olla 7. pakki ja tulla aina YVlle. Joo, me ollaan hävitty ihan törkeästi äijät pelejä, hei. Nyt pitää tehdä muutoksia. Siis näillä muutoksilla niin me pelataan vielä huono. Ja meidän YVkin on vielä huonompi. Siis mitä ihmettä. Miten meidän YV on 7,7% mä en saa sitä paremmaksi? Okei, parhaat ketjut taas. Nyt tarvitaan muutoksia. Kutserov on onneksi noussut takaisin. Tää on hyvä. En nyt tiedä mistä nyt kiikastaa, ettei... Söderblumi. Mä otan Jankrokin pois. Mä heitän vaikka armia. Mä vähän muutan näitä jämäkenttiä. Nyt meidän runkosarjan sijoitus ei oo enää niin hyvä. Lindell Anderson. Hiricekki. Kyllä mä mä otan Carsonin nyt pois kokoonpanosta. Näin. Gilson. Heitääks ykköseksi vaikka toi... Heitää ykköseksi Gilson Pieniemi ja kakkosen Lindell Anderson. Ja sitten heitetään Jiricek ja Sadorov takaisin. Ja YV... En mä tiedä ees. Gilsoni halutaan tonne. Mä heitän Kutserovin tähän vaikka heitetään 5 hyökkääjää YVlle. Kutserov on ollut kuitenkin meidän paras pisteentekijä. 2 Kutserovia oli YVllä. Ai oli. No sekin vielä. Ai siis, mennäänkö se niinku... Vai meinatteko, että pitäisi laittaa Kutserov molemmille YVlle? Kutserov pyörittää tuolla oikealla siivellä. Se on siellä hyvä. Demidov pyörittää viivaa. Noin. Ja toivotaan, että toi homma pelaa. Sitten Jani Nyyman 2 YVlle tohon noin. Bossi menee maali eteen. Hugo Bossi siihen niin. Fiala tonne. Ja 1 pakki kyllä pitää olla täällä. Tai laitetaanko 2 viide hyökkääjä YVtä? Ei se nyt huonommaksi voi mennä. Jesperi Kotkaniemi maali eteen. Joo, ottaisiko Frondeli rooli tuolla? Toi iso rooli toi viiva, niin heitetään Frondeli tonne viivaan. Näin. Pikku muutoksia. Jes, ja katsotaan loppukaudesta vielä, että ollaanko me nyt oikeasti siellä playoffeissa. Me ollaan me ollaan varmistettu pudotuspelipaikka, eli ei mitään ressiä, meillä on 96 pistettä. Mutta jos me voitetaan hyvin loppukaudesta pelejä, niin me voidaan voittaa meidän divari. Se olisi kyllä tosi iso. Niin kuin playoff-vastustajia ajatellen. Mutta katsotaan nyt. Jengi on pelannut huonommin trade. Me ollaan voitettu vaan 5 peliä trade deadlinein jälkeen. Siis oikeesti. Huhhuh. Meillä oli 40 voittoinen trade deadline ja sitten ollaan jäädetty aivan totaalisesti loppukausi. Ja nyt me otettiin Erik Karlsson pois ja saman tien voitettiin. Oliko Erik Karlsson probleema? Kato! Joo, mä tein virheen tossa, kun mä laitoin Karlssonin jengi. Voitetaanko me kaikki loppukauden pelit? San Jose, hirveetä duunia loppukaus, terve! Noniin, ja playoffeissa ollaan. Edmonton Oilers vastassa, on sytyttävä. Sytyttävä Edmonton, noniin. Kamo ja Stuart Skinner. Ei oo helppo, Edmonton on kyllä vaikea vihu. Katsotaan nyt runkosarja läpi sitten. Kutserov yli piste per peli, siis aivan uskomatonta. Me saatiin tää äijä aivan ilmaiseksi. Stutzle, Slavkovski, Frondel. Meillä on ihan niin kuin mä oon sanonut, meillä on siis niin sairas määrä syvyyttä tässä jengissä, että ei ole mitään järkeä. Hyökkäys suorittaa pakit. Miten se Karlsson muuten pelasi silloin, kun... Niin, no en mä näe tästä erottelua, mutta siis kuvitelkaa, että Karlsson on meidän jengin paras pistemies pakkina. Se on tehnyt tietenkin suurimman osan tehosta jossain muualla. Ja maalivahdit Vasilevski on siis aivan eläin. Ja Ersson oli hyvä hankinta. Meidän veskojen torjuntaprosentti molemmilla reilusti yli 92. Hyvää settiä. Lindell plus 44, jep. Sitten katsotaan joukkueen tilastoja. Tää on, kato, ei... me oltais voitettu Vancouver, mä en olisi laittanut Carlssonia tähän näin, niin meille ei tulisi 50 voito Oilersia vastaan heti ensimmäisellä kierroksella. Siis tää on ihan sairas match-up ekalle kierrokselle, jos mennään koko liigaa kattoo. Me ollaan 4. ja Edmonton on 6. Siis ihan tää voisi olla Stanley Cup-finaali tai ekan rundin ottelu. Joo, mutta hei, ootteko te valmiit? Big boys need to be big boys. Hei, veikkauksia. Edmonton vastaa Europe Big Boys. Miten tulee päättyä ottelusarjassa? Siellä on 9, ei siis tää tulee olemaan niin vaikea. 99 McDavid, 95 Draisaitl. 99 Connor McDavid vastassa ensimmäisellä kierroksella. Kumpi voittaa
ottelusarjan. Laitetaan kysymyschattiin. BB vai Edmonton? Mutta muu jengi ykköskentän lisäksi ei ole hyvä, mutta onko sillä ennenkään Edmontonille ollut mitään väliä? Ja niillä on vielä ihan uskomaton ykköspari. Siis niillä yhden kentän jengi on realistinen. Stuart Skinner maalissa. Realistinen Edmonton. Edmonton Oilersin ykköskenttä pitää olla kiinni nyt. No fucking goals against anymore. Defend, defend, defend. Bring something on the table. Noni, kamo. 57% teistä sanoo, että Big Boys voittaa sarja. Mutta ei tuu helpolla nyt. Mutta jos me päästään Edmontonista läpi, niin se oli... Siis... Tää joukkue voittaa Stanley Cupin. Ensimmäinen erä. 1-0. Toinen erä. 1-0. Katon nyt. Me nollataan tuokaa Connor McDavid, tuokaa Leon Draisaitl. Ja näin ja Jani Nyyman. Kyllähän se YV pelaa. Komper ei... Mitä joku Komper tekee oikein? Mutta YVlle ei jumalauta. Tiivis! Nyt. Hei, 7 minuuttia Game 1 voittokoti. Pahoin. Edmontoni 40 laukausta, mutta tämän takia meillä on Andrei Vasilevski. Onko liigan paras maalivahtia? Käsittämättömän iso ensimmäisen pelin voitto Edmonton Oilersista. Mikä ei tule helpolla, mutta Edmonton 1 maali ensimmäisessä ottelussa, vaikka niillä on Connor McDavid ja Leon Draisaitl. Oi, harmittaisi olla Edmonton-fani. Maksaa 2 pelaajalle noin paljon, ei saa mitään aikaa. Kattokaa nyt, Iman Devino, toinen erä. Onko loukit päällä? Totta, mä unohdin ne loukit. Miksei chatti muistuttanut loukeista? Chatti! Chatti, hei! No niin, joo, mä laitan... Joo, no niin. 2 ekaa peliä mentiin ilman loukkeja. Mennään loukit päälle, joo. Kyllä. Oot oikeas. Mut 3 erä. Nyt keskitytään tämän pelin voitto. Ja Söderblom. Miten me nollataan Edmonton näin pahasti? Siis ihan sairasta. 4 minuuttia, 3 minuuttia. Kattokaa nyt, 1 maali päästetty 2 ensimmäiseen peliin. Tää on Year of Big Boys. Me ollaan puolustava joukkue. Ehkä ei ole niinku se paras pakisto kiekollisesti, mutta puolustuksellisesti niin homma pelaa. Noniin, sit laitetaan nuo loukit päälle. Tosiaan meillä on aina sääntö, että runkosarjassa ne on pois päältä, ettei koko ajan tarvii jankkaa noita kenttiä, mutta playoffeihin sitten. Playoffeissa sitä mestaruutta ei voiteta ilman loukkaantumisia. Jos sun ykköspakki, ykköshyökkäjä loukkaantuu playoffeiksi, niin you know. Sit käy niin. Mä käyn aina aina kun mä laitan loukit päälle, niin mä lähden pois tosta franchise-modesta tallennuksen kautta. Koska mä oon aika varma, tai mulla on semmonen foliohattu, että ne loukit ei toimi normisti, jos tosta vaan ottaa suoraan. Kyllä se on juontajan tehtävä muistaa sääntönsä, eli tabaskoa suuhun. Just joo. Yes. Ensimmäinen erä. Edmonton 2, mutta hei muistetaan, nyt mennään Edmontoniin. Me LA Kings viime vuoden pudotuspeleissä IRL:ssä johti Edmonton Oilersia 2-0 ottelusarjassa kotipeleen jälkeen, ja Edmonton kotona laitto hommat toimimaan, että pitää olla hereillä. 4, joo kato sieltä heräs, Connor McDavid ja Evan Bouchard, ja tää on kyllä varmaan hävitty peli, 3. erä. 3-6 häviö. McDavid, hattutemppu, siellä se Connor McDavid on. Ei tuu helpolla, mutta me johdetaan silti 2-1 ottelusarjaa, mutta nyt on käsittämättömän iso 4. peli. Saadaanko me Edmonton Oilers 3-1 tilanteessa takas kotikentälle, missä mä luulen kyllä, että Edmonton ei voita meitä. Vai? Oli ne loogit päällä nyt, hyvä. Vai saako Edmonton Oilers ottelusarjan takas 2-2? Mennään simuloimaan. Iso hetki Big Boysin historiassa. No me halutaan tätä tänään niin paljon, me otetaan tätä tänään aktiivisella pelaamisella. Voitto tai kuolema. Evan Bouchard. Miten Bouchard painaa tämmöstä tehoa? Toinen erä. 1-1. Frondel. Joukkueen kapteeni. 5-3. Vitsi, toi YV on meidän heikkous. Me ollaan muutenkin tosi vähän maaleja tehty tähän ottelusarjaan, mut sieltä Kotkaniemi YV:llä kannatti laittaa keskelle. Tuot kulmasta Skinner. Noniin, 6 minuuttia kellossa. Siis kuinka meillä ei ole ikinä franchise... Ei. Ja jatkoajalle. Totta kai. Vai mennäänkö? 30 sekuntia. Mennään.
Siis meillä ei ole franchise-modejen historiassa ollut näin puolustavaa joukkuetta. Se on ihan käsittämätöntä, kuinka vähän maaleja on tullut tässä ottelusarjassa. Noniin, sitten. Ensimmäistä kertaa tässä franchise-modissa me päästään katsoa matsia. Niinku nimenomaan pudotuspeleissä. Mut tää on paha. Siellä on Connor McDavid ja Leon Draisaitl. Käsittämättömän tärkeä peli. Kyllä mä sanon, että en mä sano, että tää sarja on paketissa, jos me noustaan 3-1 johtoon, mutta hyvältä kyllä näyttäisi. Kato, kun Vasi näyttää aika seksikkäältä tuolla pöntössä. On, pesusieni. Hyvä Vasi. Onko chatti, onko GM Tammenpään franchise-modeissa, niin onko ollut parempaa maalivahtia ikinä maalissa kuin Vasilevski? Ei muuten välttämättä ole ollut kyllä. Draisaitl. McDavid. Nyt hereillä omissa. Bouchardi. Me ollaan ihan helisemässä. No joo, Augustin voitti 2. No joo, Augustine voitti 2 Vesnaa. Ja voitti Stanley Cupin. Pakko sanoa Augustin vielä. Ei voi Vasilevski olla siinä keskustelussa, jos Vasi ei voita Stanley Cupia. Joo, Augustin oli, se on totta. Ai jengi sanoo Hellebak. Ei jumalaa. Demidov. Ilson. Frondel. Laidasta. Joukkueen kapteeni. Nuori Frondel. Onko valmiin nousee esiin? Mä tykkään, että me testataan Skinneria vähän kauempaakin. Hyvä niitti. Ja sitten Connor. Miten McDavid on vieläkin jäällä? Noin, sit vaihtuu. McDavid levyyks. Kato! McDavid jää makaa. Loukkaantuko jopa? Ei kai sentään. Vitsi, olisi sairasta, jos McDavid loukkaantuu. Tää on videopeli, mä voin toivoa, että jengi loukkaantuu. No niin, McDavid. Istu alas, niin jutellaan. Jos joku ei miellytä, niin pääsee mun kanssa tuohon kehään, niin mä lätkin turpaan niin perkeleesti. Tuolla on saatana hyvä kehä tuolla alapuolella. Tuskin yksikään paskahousu uskaltaa lähteä mukaan. Noniin, is it time? Lindell. It is. Nurse hyökkäyspää. Compher. Anderson. Stutzle. Nouseeko kakkoskenttä esiin ja Stutzle vedetään aivan levyyksi. Mitkä jengi ei suojele toisia. Mua vähän aina pelottaa isojen niitteen jälkeen, että jengi jäisi makaa. Hyvä Vasi. Hyvä save. Ehkä vähän epävarmaa. Nyt laitetaan kolmoskenttä. Ja meillä on 3 hyvää pakkiparia. Me voidaan laittaa tuo kolmas pari kanssa tonne. Apple logo. Se on joku uusi EA-promo juttu tonne. Noniin, kamo. Compher. Sadorov. Ketäs meillä on kolmosessa? Meillä on Zachary Boss, Patrick Laine ja Jani Nyman. Meidän sniperikenttä. Nyman! Pate! Tolppa! Ja mikä Donate sieltä? Iso seteli. Mitä muutoksia teit trade deadline? Nukahin niin en nähnyt ilosta itkevä hymiö. Nukahit? Miten voi... Onks niin tylsää, että nukahtaa? Ei saatana. Nymani. Jantsa, iso kiitos 25 eurosta. Iso kiitos. Muutoksia trade deadlineilla. Eki Carson scratch-pelaajaksi ja Kalle Jankrook scratch-pelaajaksi. Muuten ei tullut mitään muutoksia pelaavaan kokoonpanoon. Kaikkeni yritin, että saisin Levyshonovia tai Sideria, mutta se ei onnistu. Zachary Boss. Nukahti, ei hentä. Lempijuusto. Cheddari. Ja nyt! Vasi. Tarvitaan pönttö. Kotkaniemi. Laittaa syvä. Ja onko 2-metrinen Söderblumi? Sytyn. Okei, me tarvittais melkein vaihto ykköskenttä, mutta ei tähän vaihaa. Isoja seteleitä. Lapko. Bouchardi. Murata. Ei! Iso! HIFK:ssa debytoi tänään 16 vuotta 27 päivää vanha Frans Karjalahti. HIFK pitää ottaa lapsia edustukseen, kun sen verran loukkaantumisia. Konsta, iso kiitos 10 eurosta. Siis 16-vuotiaan liigaa on kyllä sairasta, mutta onhan ne parhaat prospektit pystynyt tuohon. Mut Hifkillä on mennyt paljon paremmin nyt viime aikoina. Onko Hifki backiin chatti? Noniin, ykkösketju, vihdoinkin saadaan se, mut siellä on vastustajallakin. Siis mä oon iloinen, että me saadaan meidän ykkönen, mut mä oon enemmän huolissani siitä, että vastustajalla on ykkönen. Lophei. Beani ampuu, mut meillä on Vasi. McDavid, mut kattokaa Vasilevskiä. Herra jestas, Frondel alueelle menettää. Draisaitl, McDavid.
Gilson. Frondel. Demidov. Slavkovski. McDavid. Hyvä on. Slavkovski toiseen suuntaan. Nyt on hyvä. Meillä on äijät ihan hapoilla, mutta hyvä 3-2. Slavkovski olisi voinut syöttää, mutta Skinnerille on aina toi veto ihan ok. Lohrei. Pieni. Noniin, otetaan kolmas ketju. Frondel, syvä. Jengi puhuu modehakemuksesta chatissa, niin jos haetatte modehakemuksen, niin kertokaa vaan, että kauan olette seurannut kanavaa ja vähän, että millainen tyyppi olette ja paljon kerkeätte liveihin paikalle. Ne on mulle ne tärkeä. Pate. Menettä. Oisko Pate veti jo yhden tolpan tässä OT:lla, niin Pate vois paikata sen kyllä. Lohrei. Desnoriers. Pieniemi. Gilsonille. Menettä. Pate. Menettää Patekin. Otetaan neloskenttä nyt. Tarvitaan vaihto tähän. Ehkä vähän riski vaihtaa, mutta mä en halua juttua omiin tuolla hapokkaalla kentällä. Pieniemi. Laittaa suoraan Wallinderille. Ei voi pieni. Ja iso niitti Kotkaniemi. Ota siitä. Mitä sieltä löytyi sieltä jäästä? On se Kotkaniemi. Täällä on peli käynnissä. Hyvä niitti. On fyysinen big boys. Sytyn. Big boys need to be big boys. Wallinder. Mut kuka on nyt se ratkaisija? Me ei olla käytännössä Patelainen. Kolmoskenttä on luonut parhaat paikat tähän peliin. Pitäisikö laittaa enemmän kolmosta? Kotkaniemi, Söderblom. Meillä on hyvä kyllä tää nelonenkin. Armialle sinne niin. Kotkaniemi. Menettää se. Howard. Comfer. Hyökkäyspäähän. Comfer. Hieno Nyman. Hyvää settiä. Toiselle puolelle. Jani. Noniin. Sitten otetaan kakkosketju. Josta. Mä laitoin kakkoskentä. Mut ootteko te huomannut, että kun Edmontonilla ei josta ykköstä, niin tässä ei ole kyllä mitään vaarallista. Mutta mua huolettaa nyt vähän, että tää peli on tämmöstä keskiarvojen nysväämistä. Vähän niin kuin venataan, että kärkiäjät tulee kentälle. Ja siinä vaiheessa, koska ykkönen tulee kentälle, niin mä koen, että Edmontonilla on kuitenkin se pieni etu. Nurse. Wallinder. Ampuu. Ei mene Vasille ikinä noin. Pelattu jo 6 minuuttia jatkoaikaa. Käsittämätöntä. Fiala alueella. Harhautta. Ja Nurse vetää aivan levyyksi. Bossi. Sadorov. Alueelta. Bossi. Nyman. Jani. Siinä oli hyvä tila keskellä, mut Edmonton puolusta. Demidov. Keskelle Bossille. Säkäri Boss, nuori Boss, unkarilainen legenda. Oliko numero 69 vai näinkö ihan väärin? Hovardi. Alueella. 68 se oli. Jaageri, 68. Hei, nyt Jani pitää voittaa tää kiekko tonne. Hyvä on. Boss menettää. Demidov, näytä miksi mä maksoin susta niin paljon. Ei saa. Okei, tarvittais vaihto. Comfort. Jostille. Nurse. Kuka tämän pelin ratkaisee? Chattiin maalintekijä veikkauksia. Slavkovski! Jalkojen välistä! Mitä helvettiä. Ihan pikku haku sieltä. Nyt otetaan Hei. 12 minuuttia pelattu jo. Mä otan ykkösketjun ja pitäisikö ottaa aikalisä? Joo, mä otan aikalisä. Molemmilla on ykkönen kentällä. Vitsi oli nöyrä haku jalkojen välistä. Pate, Skinner, Draisaitl. Mitä Skinner maali? No voi se ominkin tehdä. Lindell. Kyllä se mun kolmoskenttä on ollut parasta jatkoa. Mut nyt on Edmontonilla se pelottava ykkönen. Pitää saada peli toiseen päähän. Pitää saada väsytettyä McDavidin, Draisaitlin, Bouchardin siellä puolustuspäässä. Mut me ei päästä sinne. Meillä on vaikeeta ja McDavid. Mut loistava puolustus. Slavkovski. Tää on kyllä ihan puolustava jengi. Tää on niinku 0-4 Devils. Trappi on kehissä ja siihen jää äijät kerta toisensa jälkeen. Gilson. Frondel. Menettää se. Hyvä niitti Draisaitlilta. Wallman. Laitaan Savoille. Savoi.
Loistava puolustus jälleen kerran. Nyt tarvitaan vaihto, kakkoskenttä. Nyt hyvin ollaan tapettu Edmontonin ykkösen peliä. Siellä McDavidilla oli 1 tontti siinä keskellä, mutta muuten ei ollut mitään ihan niinku huikea chance. Wallman. Draisaitl keskellä ampuu. Ei mene Vasille tuolta. Fiala. Meidän off-season haku. Kevin Fiala. Tienaa 15 milliä vuodessa. Ja menettää kiekon. Tonko takia sä tienaat noin paljon. Murata. Fiala on muuten ihan käsittämätön soppari. Palkkakato sotila. Stutzla. Mitä? Älä mene vaihto! Kuka on 7? No, mitä sieltä löytyy? Laittako Esa Linder jengi ihan levyyn? Kaikkeen mäkin olen nähnyt. En mä tämmöstä laumaa kyllä ole nähnyt. Nurse. Konferi. Iso blokki. Fiala. Nyt, siis mitä tää Fiala on koko aika ongelmissa täällä omissa? Fiala, kiekko pois nyt sieltä. Mitä muuten meidän ykköspistemies Kutserovi ei ollut missään tämän jatkoajan aikana? Nyt se 3. ketju oikeasti Kutserov menettää. Ja kyllä 3. Säkäri, Boss, Nyman ja Patelainen. Tää ketju ratkaisee tämän pelin. Uskokaa tämän jälkeen. Kotkaniemi. Ei nyt. Mä laitan hyökkäyspainet aggressiivisen. Mä laitan vähän painetta kanssa. Ei tästä tule yhtään mitään, kun täällä peruutellaan. Jani Nyman. Ajaa miestä levyyn. Hovardi. Toiseen suuntaan. Strykovian. Söderblom. Laittaa syvää. Toiselle puolelle. Siellä on vastassa. Ei saada. Des Norriers. Nurse. Alueelle. Darnell Nurse ei ratkaise. Howard. Keskusta tiiviinä nyt ja... Mikä? Siis toi Vasilevski on ihan jumala. Ykkösketju takaisin. On fyysinen. Mä oon kyllä syttynyt Big Boysille. Siis Big Boys on ollut fyysinen. Anna kakku, anna sakkoa, saatana. Okei. Meillä on, mä otin sen mun aika lisä, niin me ei saada tätä täyspainetta tapettua. Mut meillä on 1 ja Edmontonilla ei ainakaan ollut niiden omaa ykköstä. Tää voi olla hyvä match-up nyt meidän ykkösellä. Slavkovski. Laita Frondeli! Ei laita. Nurse. Toiseen suuntaan. Klapka. Alueelle. Oh. Jiricek. Frondel. Laittaa Slavkovskille. Slavkovski. Kuka tää peli ratkaisee? Me ollaan yli 10 minuuttia katsottu tätä. Huhhuh. Keskelle ja Sadurov on loistavaa puolustusta, mutta kuka tää ratkaisee? Kävelee mua kadulla vastaan, niin kannattaa mennä tien toiselle puolelle, että silloin mä voin tehdä jotain tahallista. Syvä. Frondel. Ei saada riisto. Meidän ykköskenttä on jälleen hapoilla. Kohta tulee Edmontonin 1 ja me ei pystytä matchaa sitä enää meidän ykkösellä. Nyt olisi oma paikka tähän maaliin. Mutta hei, meillä tulee 3. ketju. Tää on hyvä. Armia. Patrik Laine. Nyt olisi Patrik Laineen paikka. Patelaine. Ja vetää lämäri ohi kiekosta. Ei herranjestä. Lämäri tulee! Linder. Stutzle. Armia. Joel Armia. Syvä. Stutzle. Nurse. 8 minuuttia. Mennäänkö me toiselle jatkoajalle kohta? Uskomatonta. Joel Armia. Laidasta. Keskelle Stutzle menee. Konfer. Laine. Linder. Fialalle. Kevin Fiala. Aivan uskomatonta. Fiala. Patelaine. Fiala. Söderblomin rystyltä ja Skinner. 3. ketju. 3. ketju jatkaa. 3. ketju jatkaa. Tää on ollut hyvä ketju nyt. Tärkeä aloitus. Draisaitl. Bean. Paha. Nyt taidetaan olla hyökkäyspaa-aloitus Edmontonin 1. Me tarvitaan hyvä sentteri. Kukas meillä on kakkoskentässä? Team Stutzle. Stutzle taitaa itse asiassa olla meidän paras niin kuin aloittaja aloitukselta. Ehkä Frondel. Mä en ole itse asiassa varma kummalla on. Siellä nähdään prosentit. 40, aika 50-50 ja McDavid voittaa. Lohre, Savoy. Onneksi suuri osa näistä. Jotenkin tosi paljon pelaa toi ykköskenttä ton Savoyn kautta. Gilson. Laidasta.
Nyt maalille vaan kiekko. Skinnerille kutia. Pieniemi ampuu Skinner. Meillä ei ole ketään tuolla maaliin edes. Nyt tarvitaan muutoksia. Neloskenttä, se on ainoa, joka on fresheillä. Nyt laitetaan maaliedusta taktiikka. Eikö niin? Maaliedusta. Nyt pitää mennä maali eteen. Noin. Me mennään maali eteen. Söderblom. On kyllä ihan tavan kovaa puolustusta. On kyllä. Siis miettii niin yleensä franchiseja, niin on ollut aika hurlumheitä, mutta... kyllä meillä on aika... Siis meillä on playoff-joukkue oikeesti. Tarvittais vaan vähän maalintekotaitoa nyt. Draisaitl. 3-2 vastustajalle ja siellä on Draisaitl ja Connor McDavid, mutta ei mihinkään. Loistavaa. Nyt tarvitaan ykköskenttä. Jiricek. Meillä on koko ajan puolustaja täällä hyökkäyksen kärjessä. Ei, hyökkäjät ei ota kyllä paljon riskiä. Otetaan tästä varhainen nousu ja 3 ylhäällä. Yritetään saada vähän aggressiivisemmaksi mun botteja. Frondel haastaakin. Ei oo kyllä kapteenin näköistä peliä ollut Frondelilla täällä pudotuspeleissä. Nyt oli ikävä menetys ja viivasta. Draisaitteli! Loistavia koppeja Vasilta. Bouchard ampuu. Hätää. Wallman. Murata. Hyviä koppeja. Draisaitl. Loistavia torjuntoja Vasilevskilta. Slavkovski. Toiseen suuntaan. Slavkovski. Mitä keksii? Heittää syvä. Bouchard. Wallman. Howard. Hyökkäysalueella. Pieniemi. On siinä kuin 14 minuuttia me ollaan oltu täällä. Kuka sen ratkaisee? Stutzle, Kutserovi. Missä meidän ykköspistemies Kutserov on ollut? Kuinka pitkä? Siis miettikää nyt me mennään päätyyn asti. Tästä tulee historian pisin live. Fiala. Kutserov. Alueella. Ja Kutserov menettää. Wallinder konferilla. Kutserov. Ei, me ei saada edes vetoja enää maaliin kohti. Howard. Tulee. Fiala. Syvä. Ei. Ja Edmonton säkin. Nyt nopea kolmoskentän vaihto. Nyt tarvitaan motivaatiopuheita. Sieltä. Meidän on hyökättävä, eikä vaan saatana odotettava. Milloin se on seuraava maali? Noniin, kuunnelkaa et Risto Duffa. Säkäri boss. Onko? Meidän ykkösruudin varaus parin vuoden takaa. Menettää se. Howard. Boss. Howard. Laittaa McDavidille. McDavid ampuu. McDavid! Ottiks Vasiton kiinni? Wallinder. Siis nyt on ihan pakko katsoa uusennasta, koska Vasiton taisi ottaa ihan Mitä helvettiä? Vasi pikkuskorpparilla. Lähes erottissävytteinen torjunta. Laine menettää McDavid. McDavid on ihan hapoilla. Kiinni siihen Bouchardin noin. Tän takia me oltiin täällä puoli tuntia. Howardin takatolpalla jo. Ei kyllä Vasi antoi joukkueelle mahdollisuuden voittaa, mutta Edmonton Oilers. Mitä helvetti? Tasoittaa ottelusarjan 2-2. 2-0 tilanteessa palattiin Edmontoniin, mutta ei. Siis hyökkäys jäi aivan piippuun. Meillä oli siis oli aivan loistava jengi puolustuspäässä. Mä tykkäsin tosta fyysisyydestä, meillä oli tiukka paketti, ei päästetty Edmontoniin helpolla, mutta... Ja Fiala heti YV:n seuraavan matsi. Nyt oli hyvä startti. Me ei olla kuitenkaan hävitty kotona tähän ottelusarjaan. Tää on pakkovoitto nyt. Me ei voida 2-3 ottelusarjaa häviöllä mennä takaisin Edmontoniin. Toi on paha paikka toi Edmonton. Rogers Place Arena vai mikä se on? Niin. Eikö se taitaa olla Calgary itse asiassa. Ja sieltä Zachary Boss. Ja Zachary Boss, 2 maalia. Kannatti antaa Junnulle chancesin kolmosketjussa kauden alussa. Loistava. 5-3 YV. 5-4 YV. Hyvää tekemistä. 5-4 YV. 3 minuuttia. Ja 4-0. Team Stutzle. Ai että mä sytyn. Rogers Place on Edmontonin areena. Rogers Arena Vancouver. Okei, no niin, jes. Jes, mennään 3. erä. Tätä ei kyllä suleta. 5-0 ja
annetaan nyt hei pienet uploadit tolle Andrei Vasilevskille. Siis meillä on sen tasosta maalivahtipeliä tällä hetkellä ja puolustuspeliä, että mä en tiedä, miten tätä sarjaa voi hävitä tällä tekemisellä. Siis kattokaa Andrei Vasilevski, 5 ottelua, 3 voittoa, 95 torjuntaprosentti. Siis ihan sairas tekemistä Vasilevskiltä. Ihan uskomatonta. Mutta sitten Game 6, Edmontonissa ollaan. Me tarvitaan nyt se vierasvoitto. Jokainen ottelu tässä ottelusarjassa on voitettu nimittäin kotikentällä. Ensimmäinen erä. Hienoa. Esa Linder, toinen erä. Wallinder, Klapka, Howard. Oli iso toinen erä Edmontonilta. Mennäänkö siihen Game 7? Mut Game 7 on meidän kotikentällä. Tää haisee tosi kotisarjalta nyt oikeesti. Mut kun sulla on Game 7 vastas McDavid ja Draisaitl, niin ei sitä nyt hyvä fiilis ole. Joo, mut me ei tehdä maaleja. Viime peliin tehtiin se 5, mut muuten ei ollut kyllä siis hyökkäys on pettänyt puolustukseni Andrei Vasilevskin tässä ottelusarjassa. Siis aivan täysin. Pitäisikö jopa hyökkäystä muuttaa? Katsotaan, meillä on, tosta nähdään vähän keskiarvoja. Meillä on päästettyjen maalien keskiarvo. Päästettyjen maalien keskiarvo tähän sarjaan 2,17 ja tehtyjen maalien 2,5. Me ollaan kyllä parempia tilastollisesti kuin Edmonton, mutta tämä sarja on silti 7. Boss, ei... Ehkä mä niinku neloskentästä nyt lähden hakee. Mä laitan uutta freshia jäijää mä heitän Nyqvistin ja Jankrukin tänne. Eikö niin? Vähän uudistus tuonne neloskenttä. Näin. Sitten mä voisin Ruolle sanoa, että... Mä sanon Ruolle, että peluttaa meidän 3 ketjua. Ehkä nelonen jää nyt pienemmälle vastuulle sitten. Sitten puolustuksessa mä voisin laittaa se Erik Karlssonin tonne hyökkäyspeliin, mutta meillä on niin hyvää puolustuspelaamista tällä hetkellä, että en mä niin kuin lähde tuohon. Pelisuunnitelma. Vaihtaisin Fialan pienempää ketjua. Niin. Ja jakaminen. Mitä helvettiä? Patrick Roy! Mitä? Valitettavasti tästä ei tule keskustella. Mitä sä nyt Roy, hei? Älä nyt tuu tommosella isolla egolla tänne näin. Ei jumala. Mä en pysty muuten painaa, että pyöritä kärkiketjuja. Ei saakeli. Tai pyöritä niinku 3. Joo, no sit me pidetään perinteinen. No, ei sit mitään anna olla. Kuulostaa hyvältä hoidon homma. Saakeli. Joo, en mä oikein haluaisi muuttaa mitään. Me ollaan kuitenkin, me ollaan kotikentällä voitettu joka peli tässä ottelusarjassa. Suht helposti. Luotetaan nyt tähän. Mut nyt mennään, nyt mennään. Tää on nyt Tammin. Me tarvitaan Tamia nyt. Tami. Se on 7. peli, niin kuin mä sanoin. Ja sitten. Ei voi olla Tammista ilman. No me halutaan tätä tänään niin paljon. Me otetaan tää tänään aktiivisella pelaamisella. Voitte tai eka maali Game 7. Varsinkin tää on ollut niin pienimaalinen ottelusarja. David. Meidän maalin teko on ollut niin vaikea tässä sarjassa. Pystytäänkö me tekemään? Tää peli voi päättyä 1-0. Year of Big Boys. Mä oon hyökkäystä kehunut koko kauden. Nyt mä haluaisin sen Erik Karlssonin kentälle. YV. Ei pystytä tekemään. Come on. Me tarvitaan se. Ja Frondeli, joukkueen kapteeni. Ton takia sä oot joukkueen kapteeni. Noni. 700. Ei vitsi, tää on hikinen sarja. Mennäänkö viimeiseen erään? Game 7:ssä 1-1 tilanteessa. Siis tän ottelusarjan voittaja menee pitkälle. Löytäisikö mä vielä motivoivia puheita teille? Meidän on hyökättävä, eikä vaan saatana odotettava. Milloin se on seuraava maali? Ei ja Conor McDavid. Mä sanoin oikeasti Conor McDavid Game 7:ssä. 2 kaappia. Kuka nousee? Nouseeko meiltä kukaan? Edmonton YV:llä. 3. maali ei salli. YV, please YV! Ei. Come on, Demidov! 3 minuuttia jäljellä. Nyt mennään katto. Vitsi mikä klutsi Demidovilta. Ja me mennään Game 7:ssä. Me mennään Game 7:ssä loppuhetkille. Ei herra jestas. Oi. Ihan uskomatonta.
Noniin. Frondel. Me ollaan kotiluolassa nyt. Oikeesti. Me tarvitaan parempaa hyökkäystä kuin äsken. Äsken oli huonoa tekemistä hyökkäyspäähän. Meillä aloittaa nelosketju. Mä en tykkää, että miksi meillä on nelosketju Askissa? 25 hostriimi. Playoffia loppuun mennä. Vallinder. Nurse. Ekholmi. Vihreä one-timeri lähti. Miksi meillä on neloskenttä täällä? Iso vasi. Me tarvitaan uutta miestä nyt. Tarvitaan Young Rock. Okei. Ykkösketju nyt. Please vaihto. Gilson on 1. Pelaa vaan aikaa itsellesi. Ei se sitäkään osannut tehdä. Iso niitti sieltä. Oliko Frondeli? Siis toi on meidän jengin kapteeni. Pasi. Hyvä. Pieniemi. Hyökkäyssuunta. Chatti. Kuka ratkaisee tää ottelu? Frondel. Onko Conor McDavidin hattutemppu? Onko Frondel kapteeni? Onko nyt se Patelainen? Onko Demidov, joka tasoitti ottelu? Kuka se on? Tää kyllä oikeasti näki joukkueet paperilla, niin tää haisi siltä 7. peliltä. Ja ei Pieniemi laittaa aivan totaalisen farssin tonne. Demidov. Otetaan kakkosketju. Frondel. Kutia vaan. Testataan sitä Skinneria, Frondel. Testataan, se tässä kapteenin tietää. Ton nuori kapteeni vielä. Kutserovi. Meidän joukkueen ykköspistemies runkosarjassa. Nyt olisi paikka nostaa esiin. Kevin Fiala. Hyökkäysalueelle. Fiala! Come on! Ja tolpan kautta on se 15 millin soppari vai mikäs? Ei se tainnut ihan niin paljon tiedää, mutta... Ja sitten pannaan vähän isompaa voimaa peliin! Käsittämättömän iso. Fiala laidasta. Haastaako keskelle? Ja sieltä lämärii tolpan kautta. Stuart Skinner on yllätetty. Ja onko Patrick Roy? Ja penkki. On haipeessa. Nyt kolmosketju Aski. Ai mä en kyllä dikkaa meidän kolmosketju. Pitäisikö ottaa aikalisä? Pitäisikö? No joo, ehkä mulla olisi pitänyt. Siellä on McDavid, Draisaitl vastaan Nyman Laine. Meillä on oikeasti Nyman, Laine ja Boss. Meidän tosi hyökkäävä ketju jäällä nyt, kun pitäisi pitää McDavid ja Draisaitl ilman kaappia. Ei vitsi, mä kadun tätä, että mä en ottanut sitä aikaa. Noniin, jes. Nyt ykkösketju ja aikalisä. Joo, mun olisi pitänyt tehdä tää äsken. Joo, Frondel, kapteeni pitää olla jäällä nyt. Joo, ei turhaan annettu Fialalle iso diili. Sitä tarvittiin. Pyydetään aikalisä. Tuleeko Stanley Cup Europe Big Boysille? Wallman. Iso vasi. Pidä se itelläs. Me voitetaan tää rundi. Me saadaan vähän hyökkäystä paremmaksi. Oikeasti vähän enemmän tehoja. Tää on niin playoff-joukkue kuin olla ja voi. Wallman. Ampuu. Iso koppi vaan. Nyt keskusta tiiviinä. Tiivis. Draisaitl. Keskusta. Viivasta pusa. Hieno. Pieniemi. Nyt ei mitään hasseja. Nyt oikeesti fiksu. Pieniemi menettää tossa. Puras sieltä alueelta se. Ja sieltä. Onko Slavkovski vetää tolppaa? Mut toi on pakko riittää. Tän on pakko riittää. Ja Frondel. Joukkueen kapteeni. Siis mikä ottelusarja. Herra jestas. Siis ihan uskomaton. Me ollaan kyllä 2 tuntia vedetty. Meillä on sunnuntaina tulossa toinen jakso franchisea. Mä mietin, että pitäisikö jopa jättää tähän näin ja jatkaa sunnuntai. Ollaan. Ei tosiaan. Vedänkö kannua? Et sä vois sitä tehdä. Sä lupasit tän kauden. No Jatketaanko sunnuntaina vai loppuun asti?
Lupaus on lupaus. Sanoit, että tää kausi vähän jännitystä pojille. On kyllä jännittävä tilanne, mutta mikä ottelusarja? Mikä ottelusarja? Loppuuko kuitenkaan enää yksi kierros? Ihan hetki mä laitan. Noniin, siellä on äänestys. Kuka tulee seuraavalla kierroksella vastaan? Se me katsotaan nyt joka tapauksessa. Pudotuspelikierros on ohi. Siellä on Anaheim Ducks vastassa seuraavalla kierroksella. Okei, mielenkiintoinen. Mä luulen, että me päästään ehkä ankkojen kanssa helpommalla, mitä päästiin. Okei, 90% sanoo, että loppuu terveen. Sairasta settiä. Hei, Anaheim voitti Vancouverin, joka oli meidän divarin voittaja ekalla kierroksella. Eli Anaheim saattoi tehdä meidän toisesta kierroksesta helpoimman. Ehkä Vancouver, ehkä siellä oli loukkeja, ehkä ne ei ollut vaan playoffeihin rakennettu jengi, mutta hyvältä näyttää. Ankat. Mä tykkään, että meillä on ankat vastas. Katsotaan muuten pelaajien tilastot ensimmäisellä kierroksella. Okei, 90% sanoit loppuun asti. Ja mä nyt vähän niin kuin sanoinkin, että mennään tää kausi. Mennään tää kausi. Meillä on huikea live käynnissä. Frondeli, siis joukkueen kapteeni. Jos mediassa on epäilty siitä, annoinko mä oikealle miehelle kapteenin? Teiks mä oikein, kun mä vaihoin Frondeli tänne näin aikoinaan silloin Chicagosta? Niin kyllä on tehnyt sen oikean ratkaisun. 21-vuotiaana yli piste per peli. Sen uransa tärkeimmissä peleissä joukkueen kapteenina. Ensimmäistä kertaa, kun Europe Big Boys on playoffeissa. Kotkaniemi 5 pistettä. Hei, oli hyvä haku Kotkaniemelle. Ja joo, Kutcherov oli pimennos ensimmäisen kierroksen, mutta tässä on meidän MVP siis ihan oikeasti. Näillä tilastoilla me just voitettiin ensimmäinen kierros. Siis maalivahdin takia ja puolustuspelaamisen takia me voitettiin toi ensimmäinen kierros. Totta kai Frondalit ja Demidov teki tärkein tasoitusmaali, mutta ei me ilmeisesti oltaisi voitettu. Mutta tässä on hyvän näköinen Anaheim Ducks kyllä. Mitä chatti luulee? Paljon päättyy ottelusarja. Tää on aika saman näköinen kuin meillä, eli todella leveä joukkue, ilman semmosia ihan kirkkaimpia tähtiä. Puolustuksessa on Lacombe. On muuten aika kiva jengi. Mintukov siellä maalissa, Dostal. Aika sairas jengi nyt kyllä täytyy sanoa. Miten toi joukkue on voittanut vain 45 peliä pudotuspeleissä? Huhhuh. Big boys need to be big boys. Meillä on kotietu ja me ei olla hävitty peliäkään kotikentällä tässä ottelussa, siis tässä siis ekalla kierroksella näissä playoffeissa. Turpaan tulee. On kova Anaheim, mutta on kova Big Boyskin. Ja meillä on NHL paras maalivahti tällä hetkellä. Ensimmäinen erä. No fucking goals against anymore. Defend, defend, defend. Bring something on the table. 4-0 ensimmäiseen peliin vieraskentällä. 6-1 turpaa. Okei. No joo. Nyt on kyllä Anaheim Ducks tullut pelaamaan. Siis Anaheim Ducks voitti meidän Divisiona 1 106 pisteen Vancouver Canucksin 4-1 ekalla rundilla ja laittoi kyllä semmoisen statementin pöytään Game 1, että huhhuh. Mä mietin nyt, että pitäisikö näitä kenttiä yrittää muuttaa jotenkin, mutta ehkä se on tässä vaiheessa vähän. Kutserovi pitäisi saada kyllä hereille. Kyllä tää joukkue ei ole suorittanut pudotuspeleissä. Mä teen nyt pieniä muutoksia. Demidov oikea laita. Joo. Mä teen nyt niin, että mä laitan Kutserovin 1. Mä testaan sitä, mä laitan Demidovin 2. Sitten mä vähän muutan pakkeja taas. Mä laitan Anderson ja Lindeli 1. Pieniemi ja Gilsonin 2. Ihan pikku muutoksia nyt tähän näin. Ja sit mennään. Ja hei, Kotkaniemi on ollut kyllä aivan uskomaton näissä pudotuspeleissä. Niin pitäisikö mulla laittaa Kotkaniemi tohon? No ei pidä. Boss on jo 82, se on eliittipotentiaali, se nousee koko aika. Mä en vielä tee sitä. Ei saa liikaa reagoida yhden pelin jälkeen. Noniin. Mut nyt on todella tärkeä toinen peli tässä ottelu. Me ei saada hävitä 2 ekaa peliä. 2 ekaa peliä tässä ottelusarjassa. Noniin, ensimmäinen erä. 1-1. Patrick Laine ja Lacombe. Toinen erä. Siis ei jumalauta. Että en mä vieläkään usko, että mestaruus tulee tällä tavalla.
YV, ei, mitä? Siis nyt menee ihan käsittämätön määrä maaleja omi. 5-1, siis Anaheim tuli kyllä semmoisella statementilla nyt Europe Big Boysin kotikaukaloon, että mä en tiedä mitä tehdä. Ja Nikita Sadorov on loukkaantunut. Mutta oli kyllä, täytyy sanoa, että oli kyllä ihan sairaan näköinen toi Anaheimin nippukin. Mutta ei ole mikään ohi vielä. Sarja on 0-2. Sarja on 0-2. Mikään ei ole ohi. Vasilevskikin nyt, sekin on kyllä pasko nyt housuun tässä sarjassa. Okei, no niin. Mä laitan nyt kai parhaat kentät. Mä lähden nyt uudestaan rakentaa. Ton alun jälkeen, niin nyt pitää pakko tehdä muutoksia ton jälkeen. Okei, Erik Karlsson nousee kokoonpanoon, joo. Coachi haluu laittaa... Ei kun niin, no toi Sadorov loukkaantunut. No joo, totta kai Karlsson tulee sitten pelaamaan. Karlssonin Gilsonin kanssa. Me tarvitaan nyt oikeasti puolustus on aika huono. Mä laitan jopa Erik Karlssonin tohon kakkospariin. Ihan mielenkiinnosta. Gilsonin kanssa. Gilson on kuitenkin tosi puolustava, niin se voi vähän matchaa ehkä Karlssonin huonoa hyökkäyspeliä. Sitten Lindell Anderson. Hyökkäyspäähän. Kun ei tää oikein tehoikaan ole tehnyt. Musta tuntuu kyllä tyhmältä, että jos mä vaihtaisin nyt liikaa tätä, joka on toiminut koko kauden. Mutta noitten 2 ekan pelin jälkeen, niin kyllä tässä niinku muutoksia tarvitaan. Nyt mä teen sen, että mä heitän Bossin 4 ja mä heitän Kotkaniemen 3. Suomi-kenttä otetaan tohon noin. Just näin. Sitten Kalle Jankruukki, niin mä otan Jolle Armian tohon noin tilalla. Näin. Eli Eki Karlsson tohon kakkospariin. Tulee isoja minuutteja Ekille heti. Ja sitten, no Vasi jatkaa maalissa. YVlle. No coachi haluaa laittaa Erik Karlssonin ykkös-YVlle. Mä oon ihan tyytyväinen tähän. Toi on ollut tosi hyvä toi koko vuoden toi Kutserovi tossa ykkös-YVllä, niin mä heitän sen tohon. Tai joukkojen paras piste myös runkosarjassa. Playoffeissa on ollut hiljainen. Rahantuloa ei voi estää! Maalivahdin vaihto. Kokeile maalivahdin vaihtoa. En mä pysty. Jos me 3-0 mennään häviölle, niin joo, mutta en mä Vasii nyt noin vaan. Siis se oli pelannut hyvin se Erssoni kyllä kans, mut ei pysty tähän kohtaan. Noniin, toivotaan, että tää toimii. Mä heitän vielä laukojen paikalle ton Nyman. Noniin. Joo, ei voi Vasin piikki. Ei me maalejakaan nyt olla tehty. Jes. Mut sit mennään Anaheimiin. Sitten mennään Anaheimiin. 2-0 ottelusarjaa häviöllä. Me hävittiin molemmat kotipelit. Siis meidän otsit voittaa tämän sarjan on tällä hetkellä erittäin pieni, mutta jos me halutaan voittaa, niin tää on tietenkin pakko voittaa. Ensimmäinen erä. Tää on ihan uskomatonta Anaheimin joukkoa. Toinen erä. 1-1, Kamo, Frondel, joukkueen kanssa. Frondel on pelannut käsittämättömän isot pudotuspelit. YV. Meillä tarjotaan tätä YV. Eki Karlsson, et sä paukuta yhtä häkkiä sieltä viivasta. 1-1 YVtä. Taas me ei tehdä maaleja. Siis, tää on nyt ihan samaa kuin Edmontonia vastaan. YV. Mennäänkö me katto? Kyllä se on varmaan mentävä katto. Harvoin nyt kestää niin pitkään, mitä siinä yhdessä pelissä. Siis ei voi olla totta. Jatkoaika. Noniin, kamo. Me tarvitaan, hei chatti, nyt tarvitaan hypeä chatti. Chatti on ollut hiljainen. Fanit on menettänyt uskonsa. Big boys need to be big Mä uskon boys. tähän joukkueeseen vielä. Kaikki on mahdollista. Oikeesti, jos Anaheim tuli meidän kotiluolaa ja voitti 2 peliä, niin me pystytään tehdä sama. Pystytään tekemään sama. Lacombe, Karlsson. McTavish. Laittaa syvä. Anderson. Lindell. Demidov. Heittää syvää ja vedetään ihan levyksi. Lacombe Senekelle. McTavish. Believe-kyltit. Believe! Kaikki chatista huuta. Mä uskon! Believe! Come on, kyllä se Stanley Cup. Uskokaa. Kaikki on mahdollista vielä. Mikään ei ole ohi. Mä tiedän, että nyt on huono meininki, mutta... Sieltä se tulee. Ja Slavkovski millään muuvilla ja nostaa. Kuka loukkaantuu? Loukkaantuuko joku?
Loukkaantuuko? En mä edes huomannut. Joku en mä edes nähnyt. Ei saakeli. Sekin vielä. Ai Demidovi, noniin. Ilman Demidovia ja Sadorovia sekin vielä. Erik Karlsson toimittaa viivasta. Meillä on 42 vetoa tähän peliin. Meidän pitää olla kliinisempi. Toi Demidovin menetys on kyllä paha, mutta meillä pitäisi olla syvä hyökkäys. Lacombe. Tää on tuhon tuomittu. Älkää, mä uskon tähän joukkueeseen vielä. Roger McQueen, mutta tää on pakko voittaa. Anaheim ei saa tehdä seuraavaa maalia. Gilson, Stutzle. Stutzle laittaa poikki kentän passin Gauthierille suoraan ja Lightning McQueen rystyltä Vasilevskilta käsittämättömän iso save ja joku sanoi, että Vasi ei pitäisi pelaa tässä pelissä. Okei, 3. pari ja 3. ketju. Pistä se pelinopeus 6/6. Pitääkö laittaa vähän enemmän? Me voitais kyllä periaatteessa laittaa. Ai saakeli Vasi. Jiritsekki. Menettää se. Terry. On tää kyllä aika hidasta. Kieltämättä. Pieniemi. Kotkaniemi. Jani Nyman. Ei tee. Iso yri 3. ketju. Tää oli hyvä vaihto, mutta ei uppo. 1. ketju. Hei, me voitetaan aloitus, meillä on täyspaino. Tai sit kellon aikaa lyhyemmäksi, kun se taitaa olla nyt 20. Joo, no se on. Mä välillä vaihtelen sitä, että välillä mä pidän autenttiset minuutit ja välillä noin se 5 tai ne nopeammat. Dostal, ei. Periaatteessa tää on kyllä viihdyttävämpää, jos mä nostan pelinopeutta. Mä voin vähän nostaa tota. Ei se kuitenkaan simulaatio silleen vaikuta. Jos se näyttää liian nopealta, niin sitten laitetaan takaisin. Eli se on pelin asetukset ja ei oo itse asiassa tuolta. Pelin säätimet tuolta. Ja sitten laitetaan pelin nopeus. Mikä se on? Pelin nopeus 5/6. Katsotaan mitä tapahtuu. Noniin. Mun pitäisi varmaan tuo ominaisuuksien vaikutus laittaa muuten 10. Eikö silloin niinku paremmat pelaajat pitäisi olla parempi? Selväkö? No ei tää miltään ylinopeat vaikuta. Anderson. Frondel. Slavkovski. Ei saa. Hyvä riisto. Slavkovski keskelle. Hyvä haku ja Dostal torjuu. Uttavaa. 2. ketju. Stutzle, Kutcherovi, Fiala. Tää on ollut, siis varmaan tehnyt eniten tehoja koko kauden. Gilson, meillä on täyspaine päällä, Eki Karlsson. Ja nyt ei, noin jo. Senneke läpi, se on siinä. Sarja on siinä. Tästä me ei enää nousta. Me pyöritetään monen 100 000 juttua ja te tuutte mulle naureskelemaan. Joo. Farssi menetysviivalla, siellä on äijät maassa ja 0-3 ottelusarjassa perässä ja Demidov on varmaan loukkaantunut. Ja Ivan Demidov on loukkaantunut. Se on 31. toukokuuta takaisin. Siis se on tyyli playoffien loppuun asti pois. Kentät sekaisin. Joo, nyt pitää tehdä jotain. En mä tiedä. Nyt me mennään sen perusteella, että ketkä on suorittanut. Sadorov voi ainakin pelaa, että se on hyvä. Okei. Meillä on Frondel, meillä on Slavkovski. Anderson. No meillä on nämä ykkösnimet täällä. Eipä täällä kukaan oikeassa. Pate Laine oli -7. Ja todellakaan menossa ykkösketjuun. Tästä se lähtee vielä. Onko usko? Frondeli. Mä heitän Frondeli ja Stutzle samaan kenttään. Tehdään tommonen. Sitten Slavkovski tohon. Sakari Boss nousee nuorena nyt isoon rooliin kakkoskenttään. Kotkaniemi pelaa Kutcherovin ja Nymanin kanssa 3. Oliko Fiala 1 jopa? Fiala 1. Ei itse asiassa huono. Tähän tarvitaan, no Pate Laine pitää, se herää nyt Frondel ja Stutzlen kanssa tohon. Sitten on Fiala, Boss ja Slavkovski, sitten Kutcherov 3, joo. Mitäs jos mä laitan nää toisinpäin? Ei oo hyvä. Joo, Kutcherovkin pitää herättää. Kutcherovissa on yhtään mitään aikaa. Armi ja Söderblom. Onks täällä 4. tässä nyt? No heitetään se Nyqvist sinne varavuoksi.
Katsotaan, jos tulee tulosta. Sitten Sadorov on backi ja coach haluaa edelleen. Niin. Coach haluaa laittaa. Me tarvitaan kyllä maaleja, mutta tää joukko on ollut niin paljon huonompi tällä kaudella, kun Erik Karlsson on pelannut. En mä voi laittaa sitä tohon noin. En mä voi. Laitan ykkösen Jilsson pienemmin. Noniin. Näillä mennään ja annetaan coachi keksiä YVt ja pärjätään, jos pärjätään. Vasi on, kyllä mä menen Vasilla hauta. Vasi on pelannut niin hyvän kauden, että mä luotan siihen loppuun asti. 4. peli Anaheim Ducksia vastaan. Me ollaan 3-0 ottelusarjan häviöllä. Ei oo mahdotonta, mutta vaikeassa tilanteessa ollaan. Ilman Demidomia vielä ja 3-1. 3-1 ekaan erään. Nämä ekat erät on ollut ihan katastrofaalisia. Toinen erä 4-2. Mennään hitaasti tämän jakson loppuun. No, ei mitään. Sunnuntaina jatkuu ja sunnuntaina naulataan tää. Kyllä täytyy sanoa, että tuo Anaheim Ducksin jengi, niin olihan tää nyt ihan niinku... Olihan tää nyt aivan ylivoimainen verrattuna meihin. Siis kolme aivan käsittämätöntä ylijuoksua. Siis ei vaan, me ei oltu valmiita tähän ottelusarjaan. Ei niinku mikä paita tää nyt on, ihan sama. Me laitettiin Anaheimin oranssia päälle, kun ei tullut menestystä. Niin, ei toinen kierros ollut paha, mutta mä oikeesti luulin runkosarjan perusteella, että tällä jengillä oli chance johonkin parempaankin. Mutta meillä on nyt meidän nuoret pelaajat, Boss on parempi ensi kaudella, Frondel on parempi ensi kaudella, Demidov, Slavkovski kumppanit. On niin kuin... Mitä se nyt sanois? Tää on muuten 2 maalin peli. Hetkinen. Otetaan maalivahti pois. Maalivahti pois. Tässä on pieni sauma vielä. Ei nyt vielä ruveta. Slavkovski. Mitä? Ei vitsi, kun ois saanut ripari sisään. Mitkä nää paidat? Nää on vaihtoehtoiset paidat, mitä mä en ois tehnyt. Laitoin vahingossa päälle. Jengihän lentää näillä. Tyhjä vaan. Nyt pitäis mennä kaikki peliin, hei. Kaikki peliin. Ette te nyt voi peruutella tässä tilanteessa. Frondeli. Vielä, jos nyt saatais heti maali, niin Kutserovi, Slavkovski ja aivan käsittämätön Dostali. Vasikin petti tähän ottelusarjaan. Mut joo. Sunnuntai jatkuu ja voitte kertoa chatissa ja kommenteissa sitten jälkikäteen, jos katsotte, että mitä te tekisitte tälle joukkueelle. Kyllä tässä on nyt rakennuspalaset. Mä edelleen sanon, että se 1 ykköspakki, ja kyllä me huomattiin pudotuspeleissä, että meidän hyökkäys ei riittänyt. Mä sanoisin, että 1 hyvä hyökkäävä pakki, ja sitten se... Ehkä joku kärkihyökkääjä vielä. Ehkä tää ei ole tarpeeksi. Playoffien perusteella ainakaan. Ja nyt Kutseroviikaan meillä ei ole sitten ensi kaudella. Että sekin pitää muistaa. Mutta samaan aikaan Frondel, meidän kaikki pelaajat käytännössä kehittyy sit muut kuin se. Demidov voi pelaa, se ei paljon enää lohduta. Katsotaan vielä kauden palkinnot ja laitetaan sitten jaksopakettiin. Philadelphia Flyers voittanut Stanley Cupin. Nyt mennään katsoa kyllä ketä Phillissä pelaa. Siis Philadelphia Flyers. Mä olin aivan varma, että toi Anaheim Ducks voittaa. Oli kyllä niin käsittämättömän hyvän niin oloinen joukkue, mutta ei. Philly Flyers. Onko Segrasin johdolla? Ei voi olla totta. Älä jaksa, siellä on se Svesnikovi. Se Svesnikov kaupata, ei jumala. 27 pistet pudotuspeleissä. No niin, Mitchkovi, Segrasi, Svesnikovi, Mitchkovikin on 90, Konekni, Tippet. Aika niinku samalla rungolla, mitä siellä onkin. Ja se Philip Forsberg meni perkele sinne. Siis sairasta. Ihan sairasta. Jollain ihan junnu veskareillakin. Käsittämätön voitto. Ne voitti Anaheim Ducksin 4-3 finaaleissa. No niin, ankat oli lähellä. Philly Flyers, oh my god. Sitten katsotaan kauden palkinnot, miltä näytti. President's Trophy, Rangers, Stanley Cup Phillylle. Eli tämän franchisein voittajat tullut Vegas, Florida 2 kertaa. Ne ei ole yllätyksiä, mutta Philly Flyers on kyllä iso yllätys. Art Ross, mitä? Makaril eniten pisteitä runkosarjassa, me katsotaan toi.
Hartti Makarille. No ei ihme, jos eniten pisteitä. Siis onko pakki pelannut ikinä näin hyvää kautta? Se on vei joka pysti. Lady Bingikin Makarille. Mitä se äijä ei ole tehnyt? Siis herrasmies pelaaja ja dominoi. Kalderi Barlovi, Segras Korsmaitti, Vesna Vasilevski. Meillä on Vesna. Meillä on liigan paras maalivahti, vaikka se ei siltä näyttänyt Anaheimia vastaan. Muuten pelasi kyllä ihan tykkikauden. Selkeä Matthews on se. Maurice Richard Matthews. Kyllä. Sitten me mennään vielä katsomaan monta pistettä toi Makari teki. Mutta Euro Big Boys, fanit on herätetty henkiin. Pudotuspeleissä ollaan. Tosiaan sunnuntaina ekstra pitkä jakso, vedetään joko 1 tai 2 kautta. Riippuu vähän menestyksestä. Että sunnuntaina jatkuu Makar 117 pistettä. Terve. Mutta silloin nähdään ja se tulee olemaan mun viimeinen sisältö kanssa live- ja videoiden osalta sitten ennen vuotta 2026. Mutta hei, sunnuntaihin. Kiitos paljon kun katsoitte. Kiitos isosta supportista. Kiitos lahjoituksista. Käsittämätön määrä tästä tänään. Muistakaa tilata myös kanava. 25 000 tilaajaa on niin lähellä. Ja 25 000 tilaajaa, kun tulee täyteen 25 H live NR tällä kanavalla. Okei. Ei mulla muuta. Kiitti ja